Niin, hyvää iltaa. Kello rupeaa olemaan 6. Tervetuloa tähän Luonnonfilosofian seuran järjestämään tiistai-luentotilaisuuteen. Meillä on tänään ohjelmassa Arto Mustajoki. Hän on emeritus ja taustaltaan filologian edustaja työuraltaan ja puhuu tänään kommunikaation ymmärtäminen ja ymmärtäminen kommunikaatiossa. Selvä otsikko. No sitten meillä sovittiin tuossa juuri siitä, että 3 vartin jälkeen pidetään semmoinen pieni keskustelu keskittymä, että jos on kysymyksiä valmiina, niin silloin voi kysyä ja sitten vähän ennen lopetusta lisää kysymyksiä voi esittää, että Arto joutuu lähtemään asemalle ja sitten muutenkin talo tyhjennetään sitten jonkin verran ennen 8. Joo, tervetuloa Arto, ole hyvä. Kiitoksia ja kiitoksia kutsusta. On todella suuri ilo ja kunnia päästä esiintymään tämmöiselle yleisölle. Ehkä mä vähän aluksi valotan taustaa, niin vähän selittelin, että miksi mä oon tänään täällä ja miksi mulla on tämmöinen teema. Siis mä oon kielentutkija, ehkä näin aikoina vähän, en tiedä uskaltaako kovalla äänellä sanoa, että mä oon venäjän kielen tutkija. Ja venäjän kielen ja kirjallisuuden professori ollut Helsingin yliopistossa ja mulla on ollut paljon akateemisia hommia dekaanina, vararehtorina ja Suomen Akatemian hallituksen puheenjohtajakin, mutta ne liittyy nyt tähän. Oikeastaan mä muistan semmoisen hetken noin vuonna 1991, jolloin me keskusteltiin meidän tiedekunnassa, että mitä kielentutkijoiden pitäisi tutkia. Ja mä olin sitä mieltä, että on hienoa, että me tutkitaan jonkun morfeemin historiaa tai jonkun sanan etymologiaa. Ja me ollaan selvitetty hirveästi näitä kysymyksiä, mutta sitten mä heitin ilmoille semmoisen ajatuksen, että eikö meidän pitäisi tutkia vähän isompiakin kysymyksiä. Esimerkiksi semmoista kysymystä, että miksi ihmiset ei ymmärrä toisiaan. No, tämä kysymys jäi mua vaivaamaan. Se uinui mun aivoissani, kunnes sitten oikeastaan näissä akateemisissa hallintoasioissa törmättiin, siitä kului noin 10 vuotta, ehkä enemmänkin, kun ruvettiin puhumaan ihmiskunnan suurista ongelmista. Suomen Akatemiakin oli laatimassa omaa listaa tämmöistä ihmiskuntaa uhkaavista vaaroista ja nämä wicked problems ja tämmöisistä kysymyksistä. Ja siellä toistui nämä kysymykset, voitte hyvin arvata, mitkä siellä toistui. Oli ilmastokysymykset, oli luonnon saastuminen, oli väestön ikääntyminen, energian riittävyys, tämmöiset kysymykset. Ja näistä oli tehty listoja hyvin monessa eri paikassa. EU teki omat listansa, Japanissa tehtiin omat listansa. Ja mä sitten tämmöisessä keskustelussa heitin vähän niin kuin koen mielessä ajatuksen, että eikö tähän listaan pitäisi olla se, että tämä maailman suurin ongelma, että ihmiset ei ymmärrä toisiaan. Mä olin oikeastaan sitä ennen jo testannut sitä joillakin ihmisillä vähän niin kuin koen mielessä. Ja mulle on jäänyt mieleen yksi semmoinen Suomen Akatemian illallinen. Meillä oli ulkolaisia vieraita ja mun vieressä istui yhdysvaltalainen huippufyysikko. Ja kun en mä osannut oikein fysiikan viimeisistä tutkimustrendeistä puhua, niin mä sitten heitin hänelle tämän kysymyksen, että mikäs teidän mielestänne on maailman suurin ongelma? Ja hän esitti tämän listan, että on ilmasto ja on luonnon saastuminen ja niin edelleen. Ja mä kuuntelin tämän listan ja se oli hyvin odotettu, mutta sitten mä sanoin hänelle, että joo, nämä on todella isoja ongelmia, mutta eikö vielä isompi ongelma on se, että ihmiset ei ymmärrä toisiaan. Mä muistan sen fyysikon reaktion. Oli hetken aikaa hiljaa ja mä näin, että hän rupeaa miettimään. Ja
sitten hän totesi, että todella se on iso ongelma, mutta eihän sitä voi tutkia. Oli hänen reaktionsa. Ja sehän oli suoranainen haaste tutkijalle, kun hän sanoi, että sitä ei voi tutkia. Niin mä rupesin sitten miettimään, että mulla on kielentutkijan tausta, että enköhän mäkin voisi yrittää tätä asiaa tutkia. Ja mä pikkuhiljaa rupesin sitten kaivamaan julkaisuja, jotka liittyy tähän, siis kommunikaatioon, misunderstanding, miscommunication, näihin kysymyksiin. Ja mä olin toisaalta pettynyt, mutta toisaalta mä olin vähän niin kuin innoissani, kun mä huomasin semmoisen ilmiön, että kun sitä oli tutkinut monet eri ihmiset, monet eri tieteenalojen tutkijat. Oli lingvistit tietysti, mutta oli myös psykolingvistit, psykologit, sosiologit, antropologit ja myös filosofeilla oli omia käsityksiä tästä. Ja sitten mä näin muutamia tämmöisiä review-artikkeleitakin tästä aiheesta. Ja se, mikä niissä pisti silmään, se, että kun katsoo, että mitkä teokset se oli mainittu sitten tässä lähdeluettelossa, niin siellä oli jokaisessa ihan oma listansa. Ei ollut yhtään teosta, joka olisi ollut eri artikkeleiden, review-artikkeleiden tässä lähdeluettelossa. Mä olin siis toisaalta pettynyt, että on tämä nyt ihmeellistä, kun ei ole kiinnostunut, että kun muut tieteenalat tutkii sitä samaa aihetta, niin niistä, mutta toisaalta mä olin ilahtunut, että ei ne näköjään ne muutkaan ole kovin hyvin perille tästä aiheesta. Että mä voin yrittää. Ja se, mitä mä oon yrittänyt tehdä nämä vuodet, niin mä oon todellakin yrittänyt ottaa avuksi muita tieteenaloja. Erityisen tärkeää on ollut aivotutkimus, psykologia. Mä en ole siis aivotutkija enkä psykologi, mutta mä oon hyödyntänyt tässä, kun mä oon yrittänyt selittää itselleni ja sitten muille, että miksi ihmiset ei ymmärrä toisiaan. Meidän on pakko ottaa huomioon myös ihmisaivojen toiminta. Sitä mä oon yrittänyt tässä niin kuin nämä viime vuodet tehdä. Ja mä oon kirjoittanut tieteellisiä artikkeleita ja suomeksi kirjan tästä ja mulla on podcastikin tästä. Mutta nämä niin kuin mä tiedän, että mä en ole lähelläkään sitä vielä ratkaisua tähän kysymykseen. Enkä mä voi tehdä tarjota sitten, kun tänään puhutaan, että ymmärtäminen kommunikaatiossa, että mä voisin kertoa siitä, että mitä se ihan oikeasti on. Mutta se, mitä mä toivon, on se, että tämän jälkeen, kun teillä on kumminkin jonkinlainen käsitys tästä, että miten ihmiset kommunikoi, että teillä olisi vähän niin kuin jäsennellympi käsitys siitä, että mitä kommunikaatiossa tapahtuu ja mitä se ymmärtäminen on, tai se, että me ei ymmärretä. Että se on tämän mun esitykseni tämmöinen tavoite. Mä ensin puhun ymmärtämisen luonteesta, sitten vähän dialogin luonteesta, sitten vähän näistä aivojen rooleista, miten aivot vaikuttaa tähän, ihmisten erilaisuudesta, vielä dialogin vaiheesta ja lopuksi vielä jonkinlaista kertausta siitä, että mitkä seikat estää ymmärtämistä ja mitä väärin ymmärtämisestä voi seurata. Tämmöisiä teemoja mä otan esille. Nämä kaikki vähän linkittyy toisiinsa, että on kauhean vaikea niin kuin tehdä tiukkaa struktuuria, mutta mä yritän pitää niin kuin tästä rakenteesta kiinni. Ensin ymmärtämisen luonteesta. No, jos me ajatellaan modernia yhteiskuntaa tai oikeastaan mitä yhteiskuntaa tahansa, mutta erityisesti moderni yhteiskunta perustuu ihmisten väliseen vuorovaikutukseen. Aina yhteiskunnat on perustunut vuorovaikutukseen, mutta ehkä moderni yhteiskunta vielä enemmän. Aikaisemmin saatettiin tehdä töitä yksinään pellolla, ei tarvitse jatkuvasti olla kontaktissa muiden ihmisten kanssa, mutta nyt nykyään työ on ryhmätyötä lähes kaikkialla. Mä tiedän, onko kiinnitettekö huomiota semmoiseen mainokseen, oli Helsingin metrossa joitakin vuosia sitten, semmoinen ilmoitusmainos,
Ja siinä luki suunnilleen piirtein näin. Siinä oli vielä sellainen kuva, että joku on tekemässä tietokoneella jotakin, joku toinen puhaltaa niskaa. Ja siinä oli semmoinen teksti, että oletko väsynyt tiimityöhön, rupeaa metronkuljettajaksi. Eli vähän vihjattiin siihen, että ei ole juuri enää muita ammatteja, missä saa olla yksin kuin metronkuljettaja. Ei sekään varmaan enää ole ihan sitä, että siinä joutuu olemaan kontaktissa johonkin muihin. Mutta tässä tietysti vähän vedottiin suomalaiseenkin, että ehkä suomalainen joskus haluaa olla yksin. Mutta se vaan kuvastaa sitä, että kuinka meidän yhteiskunta on rakennettu siihen, että me ollaan vuorovaikutuksessa keskenään. Vuorovaikutus ei ole mahdollista, ellei me vähän ymmärretä, mitä se toinen sanoo ja mitä se ajattelee. Vuorovaikutus perustuu niin kuin siihen. Nuolet. Karantinko mä ne nuolet täältä johonkin? Tässä ei liiku. Vuorovaikutus ei toimi nyt tämän koneen kanssa. Onko jo... Ai se tuli tonne, mä en nähnyt sitä, se avasi ton jostain syystä. Okei, mä suljen sen, niin sit se toimi, joo. Mä en nähnyt tästä, se oli tuolla tommonen, jes. Joo. Tämä oli tämmöinen kommunikaatiovirhe tämän koneen kanssa nyt. No kuinka hyvin me ymmärretään, kuinka syvästi me ymmärretään. Sitähän on siis, John Locke jo väitti, että aikoinaan, että ei me voida täydellisesti ymmärtää toisiamme, koska ihmiset tarkoittaa sanoilla eri asioita. Ja monet on sitä mieltä ollut sen jälkeenkin. Ja yleensä voidaan sanoa, että tämä kommunikaatio arjessa, se perustuu aika paljon siihen, että me ymmärretään riittävästi. Se on eri tilanteissa vähän eri asia, se riittävyys. Kohta tulee sitten myöhemmin vähän esimerkkejäkin siitä, mutta meidän pitää riittävästi ymmärtää, jotta se kommunikaatio menisi eteenpäin. Arkipuhe kaiken kaikkiaan on äärimmäisen löysää ja epämääräistä. Jos meitä äänitettäisiin, niin se on niin kuin kielellisenä tuotoksena epäselvää, jopa esitelmät on epäselviä. Mulle kerran kävi niin, kun mä olin tuolla eduskunnassa se auditoriossa esiintymässä ja mä kalvojen kanssa silloin tein sen esitelmän ja sitten se äänitettiin ja sitten haluttiin julkaista. Se oli joku kirjoittanut sen mun puheeni siitä mitä mä olin puhunut ja mä olin aivan kauhuissani, minkälaista se oli se mun puhe. Mutta silloin kun me puhutaan, me ei kiinnitä siihen huomiota, että toisen puhe on niin kuin katkonaista, lauseet loppuu. Seuratkaa muuten Sauli Niinistön puhetta, sitä on tutkittu. Vaikka sitä pidetään, että se on jämäkkä johtaja, kun sitä lingvistit tutkii, niin se lauseet jää kesken ja se on hyvin epämääräistä sen puhe. Mutta kun ihmiset ei kuuntele sitä, niin me katsotaan silmiä, että se on luotettava tyyppi. Ja annetaan mennä läpi sitten tämmöiset, että se kommunikaatio itsessään ei välttämättä ole sitten niin napakkaa, miltä se kuulostaa. Meneeköhän tämä nyt itsestään eteenpäin, kun mä hypin tässä vai? Mun piti puhua vielä tästä kalvosta. Meillä on paljon tämmöisiä ilmauksia, me kysytään paljon siellä on väkeä. Paljonko täällä on väkeä? Niin kukaan ei vastaa, että 28. Meille riittää semmoinen tietynlainen tarkkuus niin kuin tässä. Ulkona on kylmä, niin se riittää. Ei me välttämättä edes sanoa, että 7,3 astetta pakkasta. Mutta myös tieteellinen teksti on epätarkkaa. Mä kerran luin semmoisen paksun saksaksi kirjoitetun väitöskirjan, joka aiheena oli tieteellisen tekstin epätarkkuus.
Ja siinä oli tutkittu yhteiskuntatieteellisiä tekstejä. Siellä oli siis tuhansittain melkein esimerkkejä siitä, että miten teksti on epätarkkaa. Oikeastaan tämmöinenkin vähän, nyt sanoisi, ei niin epätarkalta tuntuva lause, kun työttömyys oli sodan jälkeen Pohjois-Suomessa yleisempää kuin muualla maassa. Jos tämä on tieteellistä, tämä voisi olla tieteellisessä tekstissä, niin tässä on vaikka mitä epätarkkuustekijöitä. Työttömyys voidaan määritellä eri tavalla. Sodan jälkeen, montako vuotta sodan jälkeen. Mikä tässä on Pohjois-Suomi, onko se vaan Lapin lääni? Ja miten se vertautuu tähän muussa maassa, onko se kokonaisuudessaan muu maa? Eli jatkuvasti myös tieteellisessä tekstissä, jos me ruvetaan tarkemmin miettimään, kuinka tarkkaa se on, niin se ei ole yhtään tarkkaa. Tässä vaan tämä pelaa ja onnistuu, että se on riittävän tarkkaa. Eli voidaan olettaa, että lukija ymmärtää sen suurin piirtein samalla tavalla. Se on se juttu. No, täällä on myös luonnontieteilijöitä ajattelee, että tämä koskee vain yhteiskuntatieteitä. Ei koske. Mä kerran otin semmoisen pienen pätkän Ilkka Hanskin tekstistä. Se oli englanninkielinen teksti, ja rupesin katsoa, että millä tavalla se, mitä epätarkkuustekijöitä siellä on. Niin joka lauseessa on ainakin yksi. Kun rupeatte oikein tarkkaan katsomaan, niin siellä käytetään sanoja, jotka eivät ole tarkkoja. Voi olla, että jossakin, sitten kun siellä annetaan numeerisia tietoja jossakin taulukossa, niin ne on tarkkoja. Ainakin ne annetaan tarkkoina, vaikka niiden takana on tiettyjä epätarkkuuksia mittauksissa ehkä. Mutta joka tapauksessa niin ei myöskään niin kuin luonnontieteellinen teksti ole tarkkaa, paitsi ehkä matematiikassa ja logiikassa. Ja Russell sanoo, että kaikki tieto on enemmän tai vähemmän epävarmaa ja enemmän tai vähemmän epämääräistä. No, kaikki ei usko Russellia, mutta tässä tapauksessa hän oli oikeassa. Eli kun me halutaan ymmärtää toisiamme, niin meillä pitää olla jokin yhteinen kommunikaatioväline, meidän kieli, jotkut erotuomarin käsimerkit, eleet, ilmeet. Meillä pitää olla joku väline. Tähän on mielenkiintoinen kysymys, että mitä jos sitten, tai sitä on pohdittukin ja jopa kirjoitettu sitä juttua, että mitä sitten kun tulee ulkoavaruudesta joku olio, me ei tiedetä mitä kieltä se puhuu tai puhuuko se mitään kieltä, niin miten se kommunikaatio toimii. Äärimmäisen mielenkiintoinen kysymys. Pitäisi olla joku yhteinen kieli, kun ei ole mitään takeita, että se olio sitten olisi muuten, silloin esimerkiksi samanlaiset eleet. Sitä meillä on mitään takeita. Meidän eleet on syntynyt ihmissuvun historian kuluessa. Et siinä mielessä niin kun, sitä on ihan hyvä pohtia, vaikka se on täysin spekulatiivinen kysymys tietysti. Vielä riittävän yhtenäinen maailmankuva. Tämä on myös sen olion kanssa keskustelu. Voidaan miettiä, että kun se on elänyt toisenlaisessa maailmassa, niin sen on vaikea ymmärtää meitä. Kyky nähdä maailma toisen silmin. Tähänkin me tullaan kohta vielä lisää. Ja halu ymmärtää. Jos sulla haluaa ymmärtää, niin sä voit olla ymmärtämättä. Siis että sä et ymmärrä sitten kerta kaikkiaan mitään, jos et sä halua. Siis motivaatio. Meillähän on sellaisia tilanteita, missä se motivaatio on kadonnut. Joku on tavannut sellaisia hetkiä myös parisuhteessa hetkellisesti, mutta sellaisia tapaa sitten ehkä vaikka otan kotikentältä, niin mun välillä tuntuu, kun kuuntelee niin kuin poliitikkojen keskusteluja, niin eihän niillä ole mitään niin kuin yritystäkään ymmärtää toisiaan. Jokaisella on se oma agenda, mitä ne tuo. Ja mun käy oikeastaan sääliksi niitä, kun ne joutuu sitten, mulla tulee sellainen tunne, että ei ne voi ihan oikeasti ajatella noin. Kun ne ajattelee niin yksisilmäisesti sen puolueen näkökulmasta ja kaiken mitä toiset on tehnyt, niin ne on pielessä. Musta se olisi kauhean raskas tapa elää. No sitten mitä me ei ymmärretä? Että väärin ymmärtämisen sisältöjä. Me voidaan
olla ymmärtämättä jalkapalloa, ydinfysiikkaa, venäläisiä, tämmöisiä isoja asioita. Me voidaan sanoa, että en ymmärrä, miksi Kalle jaksaa katsoa jalkapalloa päivät pitkät, eli toisen ihmisten käyttäytymistä, tapoja. En ymmärrä, miksi Kalle jätti Liisan yksittäinen teko. Ydinfysiikkaan sen on asioita. En ymmärrä, miksi hyvin toimiva sovellusohjelma piti vaihtaa uuteen. Eli meillä on joku tämmöinen isompi kokonaisuus, mitä me ei ymmärrä. Tai sitten, että ei ymmärtänyt luennosta mitään, tai elokuvasta mitään, näytelmästä mitään. Meillä on joku tommoinen isompi esitys mistä ei ymmärretä. Mutta me tänään enemmän puhutaan dialogista, että me ei ymmärretä dialogissa, kun kaksi ihmistä on niin kuin nokatusten ja yrittää siinä tilanteessa ymmärtää toisiaan. Se on se pääteema. Toki nämä kaikki, jos emme ymmärretä jalkapallosta mitään ja toinen puhuu jalkapallosta, niin se vaikuttaa myös siihen, että me ei ymmärretä sitä dialogissa varmaankaan paljon mitään. Tässäkin on erilaisia tapauksia, että mitä me ei ymmärretä. Me voidaan niin kuin olla ymmärtämättä sitä, mitä joku toinen sanoi, siis sitä sisältöä, mitä se ihan konkreettisesti sanoi, en ymmärtänyt, mitä hän sanoi. Mutta jos me sanotaan, että tuiske ymmärtää, mitä Sassa halusi sanoa, niin silloin me ei ymmärretä sitä viestiä, sitä mitä se haluaa sillä fraasilla sanoa, että roskis on täynnä, niin sillä halutaan sanoa, että vie se roskis useimmissa tapauksissa. Me voidaan toki ihastella, että roskis on täynnä tai kertoa muuten, mutta aika usein me sanotaan tämä lause silloin, kun se pitäisi tyhjentää. Tai tuolla on kivan näköinen ravintola, joissakin tilanteissa tarkoittaa, että mennäänpä sinne. Eli me ymmärretään, että se sanoo, että tuolla on kivan näköinen ravintola, mutta ei välttämättä ymmärretä sitä, että tämä on vinkki, että mennäänpä sinne. Se on niin sanottua vihjepuhetta. Eli jos mennään vielä syvemmälle, me voidaan ottaa esille asioita jostakin syystä. Eli jos sanotaan Virtaset osti sähköauton, niin okei, me voidaan kertoa se muuten vain, mutta voi olla, että se on niin kuin tämmöinen aloite, että meidän pitäisi ehkä keskustella tästä asiasta. Tai mulla on pää kipeä, mitä siitä seuraa? Onko se vinkki, että laita sä ruokaa? Mutta tämmöinen on vähän sitten jo monimutkaisempi, sitä ehkä heti huomaa, että tässä on joku tämmöinen piiloajatus takana. Uutisessa sanottiin, että sinkin nauttiminen nopeuttaa flunssasta paraamisesta. Se voi olla vaan, että mielenkiintoista, mutta miksi uutisissa on sanottu 100 muutakin asiaa, niin miksi mä valitsen sieltä tämän? Voi olla joku tämmöinen tausta-agenda siinä. Eli jos toinen on tulemassa flunssaan, niin se voi olla neuvo, että kannattaa ottaa jotakin sinkkiä. Ehkä. Mutta siinä voi olla myös sellainen tausta, että jos tästä asiasta on keskusteltu kyseisten henkilöiden kanssa aikaisemmin, niin se voi tarkoittaa, riippuen siitä, että mitä mieltä nämä keskustelut tästä on ollut, mutta se voi tarkoittaa myös, että jos se toinen on puhunut tästä, että sanotaan, niin sä olit oikeassa. Toinen tietää, että hän on sanonut näin, ja tämä puhuja sanoo, että hienoa, sä olit oikeassa. Tai sitten toisinpäin. Jos mä oon sanonut niin, ja se toinen on väittänyt vastaan, että eihän se pidä paikkaansa, niin mä haluan todistaa, että mä olen oikeassa. Eli tämmöinen, jo se, että mistä me puhutaan, niin sillä voi olla jokin tausta että otetaan jossakin tarkoituksessa esille. Kun puhutaan dialogista, niin siinä on käytetty kahdenlaista tämmöistä kuvaa, vaan kertomaan siitä, että
Mistä siinä on kysymys? Tuo pöytätennis, ping-pong kuva viittaa siihen, että siinä dialogi tarkoittaa, että vaihdellaan puheenvuoroja, ja nyt mä puhun ja sitten toinen puhuu ja niin edelleen. Ja tämä toinen on niin sanottua kolmijalkakävelyä, jota Suomessa vähemmän harrastetaan, mutta joka ilmeisesti tuolla jossakin Englannissa on aika suosittu tämmöinen seuraleikki. Siinä kilpaillaan, että kuka menee nopeammin maaliin. Ja kun tämä liitetään dialogiin, niin tällä halutaan kuvata sitä, että meillä on yhteinen maali. Ja me mennään samaa matkaa. Ja mun pitää kuljettaa sitä toista mukana. Tämä on niin kuin toinen kuva tästä dialogista. Ei niin, että me vuorotellaan. Okei, me vuorotellaan siinä dialogissa niin kuin teknisesti, mutta idea on, että me molemmat päästään samaan maaliin. Ja tähän liittyy sellaiset, oikeastaan jos ajatellaan dialogia, niin ehkä kaikkein kuuluisimmat, tämä on tämmöinen kielifilosofi Paul Grice, joka jo noin 50 vuotta sitten määritteli tämmöistä periaatteita, jota usein kutsutaan maksiimeiksi. Ja määritteli 4 tämmöistä maksiimia, jotka siis määrittelee se, että miten ihmiset käyttäytyy dialogissa. Ensimmäinen on puhu sopivasti, älä liikaa, äläkä liian vähän, eli määrän periaate. Älä valehtele, äläkä puhu sellaista, mihin ei ole perusteita. Laadun pitää puhua niin kuin totta. Pysy asiassa, pitää olla johdonmukainen eikä pomppia teemasta toiseen. Pyri selkeyteen, vältä monimutkaisuutta ja turhaa rönsyilyä, selkeyden periaate. Ja tämmöisenä yleisperiaatteena vielä tämä kooperatiivisuuden periaate. Eli tässä kooperatiivisuuden yhteistyön periaate liittyy just tähän kolmijalkajuoksuun. Ja nämä Gricein periaatteet kuvaa nimenomaan ideaalia dialogia. Sitten kun tutkijat rupesivat kirjoittamaan tästä teemasta ja käytti aitoja dialogeja tutkimusmateriaalina, niin huomattiin, että eihän nämä elämässä toimi. Ei ihmiset, jos kaikki toimisivat näin, niin maailma olisi hyvin toisenlainen. Vaan normaalielämässä, reaalielämässä ihmisillä on omia agendoja, eikä ne kuuntele sitä toista, eikä ne halua päästä siihen omaan maaliinsa eikä yhteiseen maaliin. Se on niin kuin yksi semmoinen perusajatus. Sinänsä nyt musta se on aika selvä, mutta näitä Gricein kannattajia on edelleenkin, kuinka hehkuttaa näitä periaatteita. Mutta ne on hienoja periaatteita. Fine, jos niitä noudatetaan, mutta niitä vaan ei normaalioloissa erinäistä syistä. Mä kohta kerron niistä, miksei niitä noudateta. No nyt sitten otetaan tätä aivopuolta tähän mukaan, koska aivot määrittää hyvin paljon sitä, miten ihminen kommunikoi, tietysti määrittää kaikkea muutakin ihmisen toimintaa. Onko täällä muuten aivotutkijoita paikalla? Kuinka tarkkana minun pitää valita sanani, että jää niin kuin heti kiinni. Mä otan joitakin sellaisia ihmisaivojen ominaisuuksia esille, jotka vaikuttaa kommunikaatioon. Ja ensimmäinen tämmöinen tärkeä huomio on se, että ihmisaivot saa joidenkin tutkimusten mukaan, mä en oikein usko, että se pitää ihan tarkkaan paikkansa, mutta joidenkin tutkimusten mukaan ihmiset saa 11 miljoonaa bittiä tietoa joka sekunti. Ihmisaivot. No, niin kuin sanoin, mä en ihan usko, että onko se nyt tasan 11 miljoonaa, mutta hirvittävä määrä tietoa tulee aistien kautta ihmisaivoihin, mutta ihmisaivot pystyy prosessoimaan vaan noin 40-60 bittiä sekunnissa. Mikä tarkoittaa sitä, että ihmisaivojen täytyy olla äärimmäisen selektiivisiä. Ei saa päästää kaikkea läpi, koska me ei kumminkaan pystytä niitä prosessoimaan. Joka taas tästä seuraa se, että vaikka me nähtäisiin sama asia
niin meidän aivoihin menee erilainen tieto siitä samasta asiasta. No, tämähän on tietysti tunnettu kaikille, jotka on rikostutkimuksissa mukana ja kysyy silminnäkijöiltä, mitä ne on nähnyt. Vaikka ne olisi seissyt ihan samassa paikkaa ja nähnyt ihan samanlaisen asian, niin ne kertoo erilaisia tarinoita siitä. Ja meidän ei tarvitse meidän oikeussaleihin, että me voitaisiin todistaa, että tämä tapahtuu arjessa myös. Kiistellään semmoista asioista, että me ollaan vain yksinkertaisesti nähty erilaisia maailmoja, erilaisia fragmentteja maailmasta. Ja sen takia me ollaan vähän eri mieltä. Toinen seikka on se, että aivot on varsinainen energiasyöppö. Aivot vie kognitiivista energiaa, aivojen koko on vain noin 2% kehon koosta, mutta se vie noin 20% energiasta. Se vie nukkuessakin, että se ei liity pelkästään tähän kommunikaatioon. Mutta tähän on ratkaisu se, että ihminen kaikissa toiminnoissaan se yrittää välttää tätä tämmöistä niin kuin hidasta ajattelua, joka vie enemmän energiaa. Tämä hidas ja nopea on näitä Kahnemanin käsitteitä. Voidaan puhua muillakin nimillä, systeemi 1, systeemi 2, mutta joka tapauksessa ihmisellä on tämmöinen nopea ajattelu, intuitiivinen ajattelu ja tämmöinen harkinta, looginen ajattelu. Mutta se looginen ajattelu vie paljon enemmän energiaa, siksi me vältetään sitä. Siksi meillä on erilaisia rutiineja. Siksi kun me kävellään, niin me jatkuvasti mietitään, että miten mä pistän jalkani tähän. Tai me syödään lusikalla, niin me ei niin ajatella, että nyt se menee tuosta ja nyt se tulee mun suuhun. Ne on niin automatisoituja. Ja samalla lailla me myös kommunikaatiossa automatisoidaan erilaisia prosesseja. Kun me puhutaan, niin automatisoidaan. Me puhutaan usein samalla lailla. On hauska seurata. Ihmisillähän on esimerkiksi jopa semmoisissa pikkusanoissa, kun pitäisi kehua toista. Niin jotkut sanoo hienoa, jotkut sanoo great, jotkut sanoo mahtavaa, mutta harva käyttää näitä kaikkia. Meillä on se yksi automaattireaktio, jota me käytetään. Ja tätä me käytetään myös, sitä on tutkittu, että myös sitten ihan kun me puhutaan, niin me mielellään käytetään samoja ilmauksia, jopa parhaat kirjailijat käyttää samoja ilmauksia ja voidaan jopa jälkikäteen niin kuin jäljittää, että kuka on kirjoittanut joku tekstiin, kun niillä on oma tapansa kirjoittaa. Eli tämä automatisointi auttaa meitä tässä pulassa, kun meillä ei ole resursseja kaiken aikaa käyttää koko aivojen kapasiteettia. Se vaikuttaa kommunikaatioon sekä kuulijan että puhujan roolissa. Eli tämän käsivaihteen, me voidaan pistää käsivaihde päälle ja ruveta miettimään, että miten sanotaan, niin sijasta me käytetään usein automaattivaihdetta. Annetaan tulla vaan miettimättä sen tarkemmin. No sitten seuraava ominaisuus on kyky ennakoida. Siis ihmisen toiminta ja muidenkin eläinten toiminta perustuu siihen, että me osataan ennakoida, mitä seuraavaksi tulee. Ja se ennakointi on tärkeää, että me ehditään varautua johonkin tilanteeseen. Jotkut merkit kertoo, joku rasahdus kertoo, että siellä voi olla villieläin tai vihollinen. Niin me ennakoidaan sen ja ruvetaan jo sen perusteella toimimaan. Ja kaiken kaikkiaan tästä ennakoinnista johtuu sitten se, että ihmisaivoille se tilanne, että kaikki tapahtuu niin kuin ennenkin, on kaikkein helpoin juttu. Aivot rasittuu kaikkein vähiten. Ei tarvitse asettaa niitä uuteen asentoon. Voidaan olettaa, että tämä on nyt se entinen juttu. Me ollaan sen samanlaisessa tilanteessa. Ja tästä on mielenkiintoisia seurauksia. On näitä hauskoja testejä, millä testataan sitä, että ehkä tekin olette jo tietysti arjessa törmänneet siihen, että ihminen ennakoi myös, kun se kuuntelee. Ihminen tuottaa itse
sitä puhetta, mitä me kuunnellaan. Siitä on paljon esimerkkejä ihan arjesta. Mullakin on kaikkein semmoinen ehkä hauskin esimerkki, kun meillä kesäpaikalla siellä oli mun sisar oli lähdössä kauppaan. Hän oli tehnyt itselleen kauppalista ja oli ulkona ja oli auton ääressä. Ja hänelle huudettiin sitten, että tuo vielä perunoita. Niin mun sisar kuuli, että tuo vielä tomaatteja. Tämä on niin kuin ihan aito tilanne. Teitä voi huvittaa, niin kuin muakin huvitti, kun mä seurasin sitä tilannetta. Ja on ihan tervejärkisestä sisaresta kyse, ettei ole mitään tämmöisiä mentaaleja sairauksia. Ja miten tämä selittyy? Selittyy sillä tavalla, että tuo vielä. Niin sillä hetkellä sen kuulijan aivoissa, ai niin mä tosiaan unohdin tomaatit. Sen jälkeen enää ei kuule sitä perunoita. Kun asia on selvä, mun piti tuoda tomaatteja. Näin toimii ihmisaivojen ennakointi, mikä on äärimmäisen tärkeä ominaisuus, koska se ennakoinnin avulla meillä on enemmän aikaa sitten miettiä, miten me vastataan tai reagoidaan. Ja sitä mitataan, siis psykologit on tehnyt tämmöisiä N400-testejä, jossa käytetään tämän tyyppisiä lauseita. Jos siinä testissä on usein 4 tämmöistä eri lausetta, grillasin eilen makkaraa. Ihmisaivot toimii ihan nopeasti, mutta sitten jos onkin siinä lauseessa, se koehenkilö kuuntelee, että siinä kuuluukin makrilleja, niin se aivot pysähtyy hetkeksi aikaa. Tässä on jotakin vialla. Se ei ollutkaan makkaraa. Ja se kestää kauemmin ymmärtää, koska se on niin outo. Ja jos siellä on sitten joku on tehnyt jonkun testin ja grillannut vaikka makaroneja, niin siinä se on vielä enemmän, kun se on vielä käsittämättömämpää. Se vaan osoittaa sitä, että kuinka ihmisaivot niin kuin, ennakoi ja sen takia usein myös yliennakoi. Me kuullaan väärin. Me luullaan, että me kuullaan jotakin, mutta se on ollakin väärin. Ja tästä myös semmoinen ikävä seuraus, että aivot rakastavat stereotypioita. Se ei ole pelkästään vain ihmisten pahantahtoisuutta, että meillä on varma käsitys saksalaisista tai venäläisistä, vaan yksinkertaisesti se on meidän aivoille semmoinen sopiva tila, että sillä päästään vähemmällä, kun me luokitellaan ne tiettyihin ryhmiin. Ja tämmöinen erilainen fundamentalismi, että on selvät sävelet kaikista asioista, ei tarvitse miettiä mitään, niin sehän on kaikkein helpoin tila aivoille. Ympäristölle se on aika kauhea tila, mutta ihmisaivoille se on niin kuin helppo tapa toimia. Ja jollakin tavalla vähän masentavakin tapa, mutta näin se vaan on aivojen näkökulmasta. No vielä ekosentrisyys, aivojen ominaisuuksia. Ihmiset on vähän niin kuin, ne ei tykkää oikein kuulla tästä asiasta, kun ajatellaan, että ei ihminen mikä ekosentrinen on, että ihminen on altruisti ja ajattelee muita. No on olemassa tämmöisiä testejä. Mä oon testannut ihmisillä ja näyttänyt semmoista kuvaa, missä on, missä on he mukana jossakin ryhmässä. En mä vie yhtään ihmistä joka ensimmäiseksi etsi itseensä sitä kuvasta ja katsoisi, kuinka hyvän näköinen on siinä kuvassa. No toinen testi on tämmöinen tutkijatesti, että jos on 2 tutkijaryhmää, vaikka suomalainen ja espanjalainen, joka on tutkimassa jotain asiaa, josta on suuri hyöty, voi olla joku tämmöinen lääketieteellinen innovaatio tulossa, ja yleensä sanotaan tutkijoista, että he tutkii, jotta ihmiskunta voisi paremmin. No sitten siinä käy sillä tavalla, että se espanjalainen ryhmä saakin 4 kuukautta aikaisemmin sen tutkimustuloksensa ja julkaisee sen, niin onko tämä suomalainen ryhmä iloissaan siitä, että ne espanjalaiset oli edellä? Jos ne ajattelisi vain ihmiskuntaa, niin ajattelisi, että hienoa nyt aikaisemmin niin kun päästään hyödyntämään tätä. Mä en ole vielä tämmöistä tutkijaryhmää tavannut. Toki niillä on taustalla se hieno ajatus, mutta kyllä nyt ajattelee myös sitä, että mä haluan olla ensimmäinen. Eikö niin?
Eli ihmisillä ei ole kovin hyvää, ihminen pystyy samaistumaan, on empatiakykyä lähes kaikilla ihmisillä, mutta ihminen tiedä, mitä toisen päässä liikkuu. On tämmöisiä käsitteitä, jotka liittyy tähän theory of mind, mind reading, perspective taking. Psykologian alalla näitä on hirveästi tutkittu. On eri koulukuntiakin, jotkut väittävät, että ihminen on hirvittävän hyvä tässä. Toinen koulukunta väittää, että se on hirvittävän huono. Mutta kysymys on siitä, että ne samoja tuloksia ne tulkitsee vähän eri lailla. Että ihminen ei pysty tietämään, mitä toisen päässä liikkuu, vaikka kuinka haluaisi. Meillä on tosi sellainen harha, että me kuvitellaan itse, että me pystytään paremmin lukemaan niiden toisten ajatuksia, ja me ollaan aivan varma, että ne ei pysty meidän ajatuksia lukemaan. Se on yksi näistä kognitiivisista harhoista, niistä kohta lisää. Että ihmisellä on erilaisia kognitiivisia harhoja, vinoumia. Esimerkiksi, tämä ensimmäinen sanottiin jo, sitten on tämä, mitä Russellin kanssa idiotetaan, että varmoja mielipiteistä viisat epäilevät kaikkea, mikä on tietysti ongelma keskustelun näkökulmasta. Maailma on juuri sellainen, kun sen aistimme, tämmöinen naivi realismi, jumittyminen aikaisempiin käsityksiin, vaikka faktat puhuisivat totta, eli tämä aivojen halu pysyä vanhassa, taipumus mukautua enemmistömielipiteeseen, konformismi. Tämä on aika tärkeää, tämä on muukin tärkeää. Muut ovat pahoja ja tyhmiä, me olemme olosuhteiden uhreja. Me on se meidän ryhmä. Jos me teemme heille jotain virheitä, niin se johtuu olosuhteista. Kun ne muut tekee virheitä, niin ne on tyhmiä, huonoja, osaamattomia, eikä niin, että se johtuisi olosuhteista. Sitä tämä psykologit testaavat. Tähän liittyy myös tämmöiseen politiikkaan suorastaan. Ja valtioiden välisiin suhteisiin. Jos te luotte vähän lehtiä, niin aina kun se on meidän osapuolen joku, niin se tehnyt jotakin kauheita, niin se johtuu vain olosuhteista. Mutta kun ne on tehnyt, niin ne on pahoja ihmisiä. Näkyy niin kuin siinä. Sitten halo-efekti on myös tämmöinen, tämän päivän politiikasta löytyy nyt harmittavan paljonkin esimerkkejä tästä. Tämä tarkoittaa sitä, että jos johtajalla on jokin tärkeä ominaisuus, niin muut ominaisuudet, heikkoudet annetaan anteeksi. Tämä tärkeä ominaisuus on usein nykypolitiikassa, se on patriotti, oikein viimeisen päälle patriotti, ajattelee niin kuin meidän parasta, meidän kansan parasta. No teille tulee varmaan mieleen, no varmaan Putinkin tulee mieleen, mutta Trump, Erdogan, Orban, niin se millä ne vetoo kansaa. Ja sitten kun kysytään niiltä, oikein Putinin kannattajista, kun on tehty yksi kirja, niitä on kysytty, että miksi te kannatte Putinia, niin kaikki ne ymmärtää, että okei, ei se nyt kaikessa asiassa niin hyvä ole, tai Trumpista tiedetään, että se valehtelee, mutta sovot, ei se nyt ole niin tärkeää. Eli tämä tämmöinen ihmisaivojen yksi, ei kaikki sorru tähän, mutta yllättävän moni sortuu tähän, että jos on jokin tämmöinen ominaisuus, niin saa muut asiat anteeksi. Jopa Stalinin kohdalla Venäjällä on tämmöinen hirveä prosessi käynnissä, että olennaista, että se voitti Hitlerin, siis venäläisen näkökulmasta. No siinä sitten oli muutama venäläinenkin kuoli sitten erilaisilla leireillä, mutta onko se edes totta, sitten ne kysyy. Eli tämä niin sanottu halo-efekti. Eli tästä seuraa ymmärrysongelma. On vaikea ymmärtää tämmöisiä ihmisiä, ja sen jälkeen meillä on vaikea keskustella niiden kanssa. Liittyy salaliittoteorioihin, siitähän on tullut 3 kirjaa keväällä. Ja niin kuin, eikä tähän sopii tuo Routtien tuossa muistutuksena, että onko teitä koskaan Jorma Routti, varmaan moni tuntee Jorma Routin, niin onko teitä Jorma Routti koskaan kysynyt, että nyt kun on tullut uutta tutkimustulosta ja sä oot noin viisas tyyppi, niin sanois, minkä järven jäällä Lalli tapettiin? Aivan oikein, tai siis aivan väärin. No sekin on totta.
Joo, mutta jos ajatellaan, että se, tai siis, siis olette kysy kerran yksilöllä vastaanotolla tämän multa, ja hän sitten heti skarppasi, että nyt tässä on joku koira haudattuna, että varmaan uutta tutkimustuloa olemassa, ja mä vähän niin kuin viittasin tähän, että se ei ole nyt ihan varma, oliko se Köylyjenjärvi, mutta se pointtihan ei ole siinä, vaan se on siinä, että tarinan mukaan Lalli tappoi, eikä Lallia tapettu. Tämä on niin sanottu Mooses-efekti. Tätä on tutkittu, siis muissa maissa ei ole käytetty Lallia esimerkkinä, vaan kysytään ihmisiltä, että montako eläintä Mooses otti arkkiin mukaan. 80% ihmistä vastaa 2. Eli meidän aivoissa kun siinä on jotakin tuttua, niin me ei kiinnitä sitten pikkuasiaa huomiota, että se onkin eri henkilö. Ja kun me ollaan innoissamme, että me muistetaan se liittyy niin kuin vähän siihenkin. Ja Rootti sanoi, että se vielä lohdutti mua, kun mä en heti hoksannut tätä, että mä toisella kertaa, kun se kysyi, mä hoksasin sen. Mutta sanoin, että joo, että jollekin on hänen pitänyt 10 kertaa kysyä, eikä ne ole tajunnut, mistä tässä on kysymys. Mutta ihan hyvä pointti, ja siis tämmöisiä testejä on tehty ympäri maapalloa, psykologit on tehnyt erilaisia, niitä on 10 eri kysymyksiä, vähän vastaavanlaisia. Mutta pidetäänkö tässä pieni tauko, jos haluatte esittää kysymyksiä, niin tähän mennessä tässä on vielä aika paljon erilaista tulossa, mutta jos tässä vaiheessa on jotakin niin No niin, Avril. Sitten seuraava. Kato, vaati mun esiintymään. Joo, kiitos. Ensin pieni huomio, että mä luin Kansallisarkistossa, ei kun tuossa Kansallismuseossa, siellä sanottiin, että koko Lalli ja piispa Henrik juttu on vaan keksitty. joo. Se on kirkon propagandaa koko juttu. Se on ihan hyvä pointti, ja meillä sitähän on olemassa, taitaa olla kirjakin, missä on koottu, että naulasko Luther kumminkaan niitä teesiä johonkin Württembergin kirkon seinään, joidenkin mielestä ei, ja tämähän on mielenkiintoinen juttu, että sitten kun kaikki kansakunta on lukenut se historiankirjasta, niin siitä tuleekin jo totta. Tai siis siitä tulee osa kansakunnan muistia. Ei totta, ei sen tietysti todeksi muutu. Mutta näin se voi hyvin olla, että se on myytti, ja mehän ei näistä vanhoista asioista aina tiedetä, onko ne myyttejä vai onko ne ihan oikeasti totta. Mutta tämä on tämä toden, mikä on totta, mikä ei. Siis mäkin uskoin, että se on ihan tosi tarina, kunnes tänä keväänä tai tänä kesänä mä kävin Kansallismuseossa ja siellä ainakin luki näin. Joo, ja siis mäkin olen jostakin lukenut vastaavanlaisia, että se ei ole vaan niiden jossakin arkistoissa, vaan joku on se kaivannut sieltä ja kertonut vähän laajemmaltakin. Että Sitten toinen kysymys, että kun puhutaan tämmöistä, että ihmiset ei ymmärrä toisiaan, niin eikö tämä aika klassinen esimerkki, että jos puhutaan vaikka että 2 erilaisesta kilpailevasta tieteellisestä mallista, että niin kun toinen tutkija ajattelee toisen mallin perusteella ja toinen tutkija ajattelee toisen mallin perusteella. Eikö tämä aika klassinen tapa, että niitä ei oikein niin kun, se on vaikea ymmärtää toisiaan, jos nämä fundamentaaliset peruskäsitteet on niin erilaiset. se on juuri näin. Mutta sitten siihen tulee seuraava kysymys, että jos sä haluaisit, että se toinen ymmärtäisi, niin sun pitäisi ensin varmistua siitä, että se ymmärtää sen sun mallis. Että mihinkä perustuu sun sen käsitys. Ja siinä me ollaan äärimmäisen huonoja, kun me tiedetään, että se mun malli on nyt maailman paras ja kaikkien pitäisi ymmärtää sen vähemmästäkin. Eli sen jälkeen sitten se keskustelu ei oikein etene,
jos ei me anneta arvoa myös sen toisen mallille ja kuuntele sitä. Ehkä me voitaisiin jotain oppia, mutta näinhän ei se normaali dialogi etene. Kiitos. Joo, erinomainen selkeä ja ajatuksia herättävä esitys. Mä en ole kielitieteilijä, mä oon insinöörikoulutukselta, mutta mä oon aina kiinnostunut, kun meidän kommunikaatio perustuu kieleen, jos ajatellaan niin viittomakieli, mutta puhuttuun kieleen, niin minkä takia kieliä on niin paljon? Minkä takia on niin hirveä määrä? Ja sitten onko tämä universaali kieli mahdollinen? Mä tiedän, että esimerkiksi kreikka, latina, ranska, englanti on vallitsevia kieliä. Sitten on keksitty volapukki ja esperanto, jotka ei ole menestynyt kovin hyvin. Mutta olisiko mahdollinen sellainen malli, jota Kiinassa käytetään, että kiinalaistenhan miettii siltä, että on 2 kieltä olemassa. Me puhutaan kiinaa ja koko muu maailma puhuu englantia. Kun me opetellaan englanti, sen jälkeen me pystytään kommunikoimaan kaikki, että olisiko sellainen malli sopiva toisten ymmärtämiseen, että meillä olisi 2 kieltä, olisi äidinkieli ja yleiskieli. Jokainen opettelisi 2 kieltä. Se on hyvin kiehtova ajatus, että on yksi lingua franca, kaikkien hyväksymä lingua franca, mutta kukaan ei maailmassa hyväksy, kukaan ei maailmassa hyväksy sitä, että se lingua franca olisi englanti tai kiina tai tämmöinen olemassa oleva kieli, koska siihen liittyy tämmöisiä poliittisia intressejä. Ja semmoinen vaihtoehto olisi, mutta joka tapauksessa siinä säilyy se, että vaikka kuinka se olisi yhteinen kieli, niin me ymmärretään sanan demokratia eri tavoin. Demokratia oli mikä millä kielellä tahansa, niin se on meidän päässä erilainen juttu. Sehän mä oikeastaan kiinnitin huomiota sitä jo, tässä jossakin vaiheessa mä katsoin, miten puhutaan työttömyydestä eri maissa. Niin Suomessa se oli ihan eri juttu kuin jossakin Kreikassa, vaikka se sama sana on näissä kielissä. Eli että se ei sitä ongelmaa vielä pelasta. Mutta siis sitä on kovasti yritetty, että olisi tämmöinen kansainvälinen joku kieli, niin kuin esperanto ja muita, ja sitä on muitakin sen jälkeenkin kehitelty, mutta ne on helppoja oppia, siinä mielessä ne on niin kuin käteviä, mutta niissäkin pikkuhiljaa tulee sitten taas tämä ongelma, että mitä kukin tarkoittaa sillä, että se ei muuta sitä meidän, mitä tehdään täällä, se mieli, se kielen, eli välineen muuttaa. Mä ottaisin esiin kysymyksen ymmärtämisen esteistä, ei kielimuurin vertauksena, vaan sukupolvien välinen kuilu. Siis kun tämä maailma muuttuu kiihtyvällä vauhdilla ja suomen kielikin muuttuu niin, että en mä ymmärrä, mitä ne nuoret puhuu. No, täytyy lohdutuksen sanana sanoa, että en minäkään ymmärrä. Siis kun mulla on 11 lastenlasta, kun ne on meillä ja sitten mä juttelen niiden kanssa, niin joka kerta mä kysyn niitä, mä innokas juttelen niiden kanssa tietysti, ja sitten kun ne aloittaa puheen, niin mulla menee 2 minuuttia, että mä en ymmärrä mitään. Kerrassaan mitään. Ja se johtuu 2 asiasta, ei pelkästään siitä kielestä, vaan ne olettaa, että mä tiedän samoja asioita kuin he. Pikkuhiljaa mä totun siihen, mä niin kuin en heti pelästy sitä, että mä en ymmärrä kaikkea, vaan niin kuin mä tiedän, että mä kohta ymmärrän vähän enemmän. Mutta tämä on se ongelma, ja ne puhuu todella eri lailla, ja niin on toki aina olleet, että nuoriso on kehittynyt vähän omia slangejaan, siis tämä ei ole sinänsä mitään uusi ilmiö, mutta ehkä tämä soma ja muu ruokkii sitä, että se kehittyy nopeammin ja ehkä enemmän sitten englannin kielen vaikutus näkyy kuin aikaisemmin, vaikka sitäkin on tietysti ollut aina. Esille vielä yhden asian. Oli tämmöinen oppivien tietokoneverkkojen tutkija, joka on ehkä jo vainaa ja onkin vainaa, mutta hänen kuningasajatuksensa oli, että tietokoneiden avulla ihmiset oppisivat ymmärtämään toisiaan ja puhumaan niin, että voitaisiin niin kuin rauhan asiaa ajaa. Onko tämä tuttu? Joo, ja sitten oikeastaan tämä, mikä sen nimensä nyt oli, tämä rauhankoneen tekijä, joo, niin hänellä oli se idea kanssa, se mielenkiintoinen idea, ja siinä se perustui oikeastaan dialogiin, että siinä opetetaan se kone avustaan siinä dialogissa, siinä oli semmoinen ajatus. Että muusta ei hyvä, että yritetään, mutta en usko, että se onnistuu, mutta se yrittää saa. Jos ajatellaan, että kieli on kehittynyt noin 70 000 vuoden ajan tai jotakin sellaista, niin
onko se joku huippukohta, eli ollaanko me nyt huippulla vai onko meidän kielemme, mitä me tällä hetkellä käytetään, parempi kuin Homeroksen tai Shakespearein kieli? No mun vastaus on, että ei. Mun vastaus on myös se, että eläinten kieli on ihan yhtä hyvä kuin meidänkin kieli. Eläinten tarkoitukseen. Siis kieli kehittyy siihen ympäristöön, missä sitä käytetään. Mä oonkin verran tutkinut tätä, miten eläimet kommunikoivat. Mä jopa nyt Anu Vartiovaaran kanssa, meillä oli podcastkin, missä keskusteltiin siitä, miten solujen kommunikaatio eroaa ihmisten välistä kommunikaatiosta. Eli eläinten kommunikaatio on niin hyvää, kuin ne tarvitsee. Se on ei ne muuten pärjäisi, ellei ne osaisi hyvin kommunikoida. Ne kommunikoi saman lajin kanssa, mutta myös joskus toisten lajien kanssa. Eli mä uskon, että me ihmissuvulla on käynyt myös niin, että meillä on aina ollut se kieli semmoinen, mikä on riittänyt siihen tilanteeseen, että ihminen on pärjännyt. Toisia ihmisiä vastaan ja toisia eläinlajeja vastaan. Mutta tietysti eri asia on sitten, jos puhutaan jostain kirjakielestä. Sehän on aika tuore juttu. Ja sehän on perustettu, sehän on keinotekoinen kieli oikeastaan, kirjakieli. Se perustettiin, jotta valta voisi pitää kurissa kansaa ja voisi opettaa kansaa. Kirjakieliä kehitettiin sitä varten. Ja tämä on mielenkiintoista ajatella, monet on sitä mieltä, että meidän äidinkieli on se kieli, mitä me ollaan opittu kotona. Ja kirjakieli on jonkinlainen vieraskieli. Jos olisi meidän äidinkieli, niin miksi meidän pitää päntätä koulussa sitä 10 vuotta? Me jo osataan sitä. Eli me opetellaan siellä kirjakieltä, opetetaan kirjoittamaan, mikä sekin on kumminkin aika uusi ilmiö. Niin kuin nykymaailmassa pitää osata kirjoittaa. Tosin kohta ei monikaan enää osaa kirjoittaa, mutta nyt edetään ehkä kirjoitustaidon suhteen sitä huippua. Ehkä sillä tavalla voidaan sanoa. Joo, tuossa joku aika sitten ilmestyi sellainen tutkimus, missä oli tutkittu sitä, että miten tämmöinen että tunnepohjainen kielenkäyttö on tässä 80-luvun lopusta alkaen kasvanut voimakkaasti ja sitten tämmöinen järkipohjainen kielenkäyttö on vähentynyt. Ja siinä on niin voimakas kasvu ollut nyt näihin päiviin saakka. Joo, mäkin muistan lukeneeni on lisääntynyt. Joo, mutta mä vähän taas pelkään yleistää tässä sitä, että mistä kielenkäytöstä me puhutaan. Puhutaanko me sitä, että mitä ihmiset on puhunut aina kotona ja kapakassa? Se on ollut aika tunnepitoista ollut aina. Ehkä me tässä puhutaan enemmän sitä julkisesta puheesta, joka on ollut siloteltua. Meillä on ollut aika tarkat määräykset sen suhteen, normien suhteen. Meillä on normit kaiken kaikkiaan löystynyt. Niin myös kielen normit. Me puhutaan julkisesti semmoista, mitä aikaisemmin puhuttiin vaan niin kuin 4 seinän sisällä niin kuin kavereiden kanssa. Jopa televisiossa kirjoillaan ja muuta. Että se on niin kuin muuttunut sillä tavalla, että mä uskon, että tässä on niin kuin enemmän kyse sitä, että sallitaan se, että ihmiset myös julkisesti esittää tunteitaan. Ja ne kertoo, että kuinka artistit kertoo, että kuinka hekin on joskus jännittänyt, kun ne on mennyt esiintymään. Ja aikaisemmin ne ei tämmöistä kertonut. Ja ne kertoo, että kuinka ne on ollut masentuneita. Ja näistä tunteista niin kun kerrotaan vähän avoimemmin. Ja mä uskon, että siitä on ennen kaikkea kysymys. Mä uskon, että kyllä ihmiset on, ehkä joissakin tapauksissa me ollaan opittu pikkasen enemmän sanoittamaan tunteita. Osataan niistä kertoa ehkä täsmällisemmin. Sitä on sanottu, että suomalaiset miehet ei oikein osaa sitä, ja sitä varmaan seuraava sukupolvi tässä opettelee. Mutta mennäänkö eteenpäin? No, ihmiset on erilaisia. Ja tämä liittyy myös näihin aivoihin, koska jokaisen ihmisen aivoihin on kertynyt ihan oma maailmansa. Jokaisella meillä on oma mieli, meillä on oma kielikin. Me osataan erilaisia asioita, se on helppo osoittaa erilaisia sanoja. Ja me ymmärretään sanoilla ja käsitteillä eri juttuja. Se on helppo testata, että mitä tämä nuori sukupolvi, tietääkö ne vielä, mikä on hanko tai mitä oli meille semmoista arkipäivän sanoja.
aikaisemmin. Me ei taas tiedetä jotakin uusia juttuja, jotakin popmusiikin lajeja, niin mä oon ainakin ihan pihalla niistä, ja niille se on arkipäivää. Meillä on niin kuin hyvin erilaisia sanoja ja käsitteitä. Meillä on eri karttoja. Ne on hyvin tärkeitä nämä erilaiset kartat meidän elämisen kannalta, mutta myös kommunikaation kannalta. Semmoinen hyvä testi, kun te menette vieraaseen kauppaan, niin ette oikein tiedä, miten siellä löytäisi. Tai menette vieraaseen keittiöön, ja teidän pitää avustaa siellä ruoanlaittaa, niin te ette löydä mitään. Meillä on kartta päässä, mutta se on vain yhdenlainen kartta. Tämä jopa näkyy siinä, että mä olen törmännyt siihen, että kun yliopistolle tulee vastaväittäjiä eri maista, ja niillä annetaan hyvin tarkat ohjeet, että mitä tämä tarkoittaa, miten pitää käyttäytyä. Niitä on kauhean vaikea ymmärtää sitä. No miksi? Kun niillä on valmiina päässä se oman maan malli, joka on pikkasen samanlainen, mutta kumminkin erilainen. Nyt on kauhean vaikea irtaantua siitä. Meillä on aina joku malli päässä, kun me mennään johonkin uuteen tilanteeseen. Jopa semmoisessa tapauksessa, että me ei ole oltu ikinä. Jos kiinalainen tulee suomalaisen saunaan, niin sillä on joku käsitys suomalaisesta saunasta, kun se on jostakin lukenut. No tärkeää myös sitten ymmärryksen kannalta. Jos meillä on erilainen malli, niin meillä on vaikea ymmärtää, mitä toinen sanoo. Mielikuvat, stereotypiat, hyvin erilaisia meillä, arvot, arvostukset, käyttäytymisnormit, yleistiedot, mitä me tiedetään. Tietääkö nuori enää, että kuka oli Paasikivi? Ja meillä on tämmöinen oma maailma, joka on vaan niin kuin meille, mitä me tiedetään, mitä me osataan. Sitten on tämä lähipiiri. Lähipiiri tietää esimerkiksi, että suurin piirtein sukulaisten nimet samat kuin me, eikö niin? Sitten on koko kansa. Suomalaiset tietää eri asioita kuin italialaiset. Sitten koko ihmiskunta tietää jotakin. En tiedä, vaarallista sanoa, että tietääkö kaikki, että vesi jäätyy nollapisteessä. Kaikki maailman ihmiset, mutta ainakin ne tietää, että voi sekä sataa, että aurinko voi paistaa. Siis tämmöisiä asioita. Mutta mielikuvissa on eroja. Siis nämä lingvistit tykkää tämmöisestä kolmiosta, että on kivi, ja sitten toinen sanoo, että kivi, sitten toiselle tulee mieleen se sama kivi. Näinhän se ei mene. Kun joku sanoo, että kivi on mielessä tuommoinen kivi, niin toisella voi tulla, jos on vaikka geologi, niin se tulee ihan eri juttu kivestä. Ja että kivi on hyvin konkreettinen, mutta sitten jos meillä on joku jalkapallo, niin mitä eri ihmiset tulee ihan erilaisia asioita mieleen. Jollekin tulee mieleen nyt, että saako sitä katsoa vai eikö saa katsoa. Ja yliopistosta tulee, jos on ollut yliopistossa, niin ihan eri mielikuva, että jos on yrittänyt eikä ole päässyt sinne. Ja fysiikasta tulee mieleen erilaisia asioita, riippuu onko itse fyysikko. Mulla on vaimo ollut fysiikan opettaja, että mulla on semmoinen jännä suhtautuminen tähän fysiikkaan. Mä oon tosiaan fyysikoiden kanssa ollut aika paljon tekemisiä, jopa ollut fysiikan tutkimuslaitoksen johtokunnan puheenjohtaja. Sitten tuli kansainvälinen, kun mä olin vararehtori silloin, ja tuli kansainvälinen arviointiryhmä. Mä päiväsajan niin kun mä yritin näytellä, että mä olisin niin mukamassa fyysikko, ja ei paljastanut sitä, mutta sitten illalla mä piti paljastaa se ja illallisella. Ja mä muuta sitten keksinyt vitsiä, kun että on mulla ainakin hyvä fysiikka ja vaimo opettaa fysiikkaa koulussa, että jotakin linkkiä tähän alaan. Hakattu metsä. Jollekin tulee mieleen, että siihen kasvaa 3 vuoden päästä vadelmia. Jollekin tulee mieleen, että miksi ei saada kuriin avohakkuita. Kolmalle tulee mieleen, että mikähän on ollut kantohinta. Ja se, mikä meille tulee mieleen, niin se täyttää meidän mielen. Voi olla, että sen jälkeen meidän on vaikea ymmärtää, sitten, jos se toinen puhuukin sitä toisesta asiasta. Tarpeet on osittain samanlaisia ihmisillä. Mulla on niin kuin samanlaisia. Me kaikki kaivataan hellyyttä, hyväksyntää vähän eri muodoissa ehkä. Kaikki haluaa oppia uusia asioita, näin ainakin väittävät tutkijat. Ja myös nämä perustarpeet on hyvin
samanlaisia. Ja se, että meillä jokaisella on vain yksi elämä, nyt ainakin normitulkinnan mukaan, niin se koskee meitä kaikkia. On aika paljon yhteisiä piirteitä, jotka liittyy. Mutta toisaalta meissä on hirveän paljon myös eroja, on erilaisia ihmisiä, jotka vaikuttaa siihen, miten meidän pitää kommunikoida niiden kanssa. On säästäväisiä, tuulailevia, on sellaisia, jotka oppii enemmän lukemalla, toiset taas oppii kuuntelemalla. Syy-seuraussuhteet, mä oon huomannut, että siinä eri ihmisillä on ihan erilainen kyky nähdä syy-seuraussuhteita. Analyyttinen ajattelu, holistinen ajattelu, niin sitähän on tutkittu eri kulttuureja. Väitetään, että itä-aasialainen kulttuuri on tämmöinen holistinen, taas länsimainen kulttuuri enemmän analyyttinen. Mielenkiintoisia tutkimuksia sadoittain tehty oikeastaan tästä. Pystyy loogiseen ajatteluun tai pystyy luovaan ajatteluun, ne ei ole vastakohtia oikeastaan, mutta ylipäätänsä kuinka paljon ihminen käyttää intuitiota ja kuinka paljon tätä hidasta loogista ajattelua. Kaikki käyttää molempia, mutta kuinka paljon. Ihmiset on erilaisia, se vaikuttaa kommunikaatioon. Oikeastaan tässä tämä vanha Raamatun viisaus, että toimi toista kohtaan niin kuin haluaisit hänen toimivan sinua kohtaan, niin se on vähän huono neuvo, koska kyllä toisella voi olla erilaiset tarpeet. No sitten dialogista, miten se me ensin yritetään, jos me ollaan puhumisvuorossa, me mietitään, mitä me sanotaan, sitten viesti saavuttaa kuulijan tai jää matkalle, kuulija yrittää selvittää, mitä puhuja on sanonut. Usein viestin sanoma selviää puhuja kuulijan yhteistyönä neuvottelun kautta. Me kysytään, mitä sä tarkoitit ja niin edelleen. Mä oon kuvannut tätä tämmöisellä mallilla, me ei nyt käydä kovin tarkkaan tätä läpi, mutta mä oon yrittänyt mallintaa mielessäni, että miten tämä menee. Siis ykkönen tuolla on se, että viesti lähtee liikkeelle, sitten me annetaan sille jokin muoto, sitten me sanotaan tuo ilmiasu, tuo kolmonen, sitten kuulija kuulee jotakin, se on se muoto, sitten se yrittää tulkita sitä. Sitten tämä fragmentti todellisuudesta, me viitataan johonkin, että kissa meni, niin se kissa on sitä todellisuutta. Ja täällä alhaalla on tämä mentaalimaailma, meidän omat maailmat. Mä oikeastaan nyt keksin, että kun mä ihmettelin, että miksi mä oon pistänyt sen pilveen, mutta se nyt sopii tähän uuteen ajatteluun, että meillä on tiedostot pilvessä, niin tässäkin oikeastaan tämä pilvessä tämä meidän mentaalimaailma, mutta olennaista on myös tämä 8 täällä oikealla. Me monitoroidaan, ymmärtääkö se toinen, ja me mukautetaan puhetta sen mukaan. Me huomataan, että tosiaan se ymmärrän, ja me tehdään jotakin, jos me huomataan, että se ymmärrän. No näihin kaikkiin vaiheihin liittyy, me mennään lyhyesti läpi näitä. Tämä aiheen valinta ei ole helppo juttu. Mistä me ruvetaan puhumaan, kun tulee vieraita meille kylään, mikä on se, mistä me puhutaan, otetaanko me semmoisia aiheita, mitkä kiinnostaa molempia, otetaanko me esille, jos me ollaan jossakin virallisemmassa yhteydessä, voi olla, että mä otan esille semmoista, mikä on minun kannalta edullista, me valitaan semmoinen teema, meillä voi olla tarvetta osoittaa, että mä oon fiksu, kerrotaan jotakin tämmöistä ja niin edelleen. Kysymys on myös siitä, että osataanko me sanoa sitä, mitä me haluttaisiin sanoa. Tunteet on se, mistä meidän vaikea, joskus sanat ei riitä kertomaan, niin kuin laulussa sanotaan. Me ei osata kuvata sitä. Kipu, sitä lääketieteessä kehitetty tämmöinen skaala, että yritetään niin kuin yhdenmukaistaa ihmisten määrittelyjä kivusta. Se ei ole yhtään helppoa. Joillekin ihan samanlainen kipu on jollekin hirveä kipu ja jollekin se on nyt ihan, ei ole mikään niin kuin iso juttu. Että joskus kieli yksinkertaisesti ei riitä kuvaamaan kaikkea sitä mitä me haluttaisiin sanoa. Sitten tämä mukauttaminen, siis se on kommunikaation ihan avainjuttu. Siis mukauttamisella tarkoittaa, että me otetaan huomioon se, kenelle me puhutaan. Recipient design, niin kuin sanotaan, tai audience design.
Me osataan automaattisesti mukauttaa hyvin paljon. Me puhutaan kotona eri tavalla kuin töissä, siis tilanteen mukaan. Ja töissäkin me puhutaan ihan eri tavalla siellä kahvihuoneessa kuin jossakin palaverissa. Siis on osa meidän kielitaitoa, kommunikaatiotaitoa. Me ei vaan itse sitä huomata, kun se tapahtuu automaattisesti. Mutta tämän tilanteen mukaan me mukautetaan myös kuulijan mukaan. Me ollaan, jossakin tilanteessa me ollaan hyvin taitavia tässä. Kun me jutellaan lapsen kanssa, niin automaattisesti meille tulee tuon lapsivaihde päälle. Me puhutaan hyvin selkeästi, käytetään helppoja sanoja, jotta se lapsi ymmärtäisi. Se on meillä automatiikkaa. Kun kuulija on riittävän erilainen. Tämä tapahtuu myös usein, jos on ulkomaalainen, niin me tajutaan, että se ei ehkä osaa samoja asioita Suomesta, kun me tiedetään, voi olla suomeen niin hyvin tai riippuu millä kielellä puhutaan. Oikeastaan ongelmia esiintyy silloin, kun se toinen onkin tuttu. Vähän niin kuin paradoksaalistakin. Voi epäonnistua, koska puhuja ei tiedosta, että pitäisi mukauttaa. Yhteisen maailmankuvan illuusio, common ground fallacy. Tämä tapahtuu myös silloin, kun kahden eri tieteenalan tutkija puhuu keskenään. No, me ollaan tutkijoita, että jes, tässä mä voin puhua niin kuin mä tutkijalle puhun. Mutta kun se puhuja on tottunut puhumaan oman tieteenalan ihmisille, niin se automaattisesti toimisi sitten muiden tieteenalojen kanssa. Sitä puhutaan hirveästi tästä poikkitieteellisyydestä ja sanotaan, että se on tärkeää ja kaikki keksinnöt tapahtuu tieteiden rajamailla. Hyvin vähän on tutkittu, että miksei ne tutkijat sitten ymmärrä toisiaan tämmöisessä tilanteessa. Koska se vaatii aikaa, se ei automaattisesti toimi. Me tiedostaa tarpeen, mutta jos saa mukauttaa puhetta oikealla tavalla, voi olla, että me tiedetään, mutta meillä ei ole niin kuin taitoja, kykyjä. Tai sitten yksinkertaisesti, jos on vähän emotionaalisesti heikompi tilanne ja väsynyt ja muuta, niin yksinkertaisesti ei jaksa, koska mukauttaminen vaatii jonkin verran kognitiivista ponnistelua. On helpompi puhua, niin kuin me tehdään kotona miettimättä. Mutta sitten kun me pitäisi miettiä, että miten mä tällä henkilölle puhun, niin se vie vähän kognitiivista energiaa. Sitten suoruusaste pitää valita. Me voidaan sanoa, että pese auto. Me voidaan sanoa, olisiko sulla aikaa pestä auto. Olisitko niin kiltti, että pesisit auton? Olisi kiva, jos pesisit auton. Me voidaan käyttää erilaisia pehmentimiä, pumpulia tässä. Tai me voidaan käyttää vihjepuhetta, auto on likainen. Tai roskis on täynnä. Eteisen lamppu on muuten rikki. Elikkä odotan, että joku sen vaihtaisi. Sitten mä oon joskus miettinyt tämmöistä, kun lääkärin ohjeessa on, että vältä haavan liiallista rasitusta ja venytystä. Se on jopa kirjallisessa muodossa. Onhan tämä järkyttävän epätarkka. Mikä on liiallinen? Ensinnäkin. Mikä on rasitus ja venytys? Meillä on hyvin erilaisia, siis joitakin ei paljon rasita, vaikka se hakkaa puita, mutta voiko tehdä jonkun leikkauksen jälkeen? Siis tämä on niin kuin, okei, varmaan monet ymmärtää tämän oikealla tavalla, että on vähän varovainen, mutta joka tapauksessa, jos yritetään miettiä, että jos tutkittaisiin sitä, että miten tämä on tulkittu sitten siellä potilaan päässä, niin varmaan monenlaisia eri tulkintoja syntyisi. En tiedä, pystyykö tästä tarkemmin ilmaiseen, mutta tässäkin vähän voisi määritellä, että kun rasitusta ja venytystä voi olla eri ruumiinosissa, niin voisi ehkä sitä määritellä tarkemmin. Multa on vaihdettu lonkka ja polvi tässä leikkauksessa ja olen näitä lukenut sitten näitä, että vältä sitä ja tätä, niin mä olen kiinnittänyt huomiota niihin. No tietysti nämä on ilmiselviä juttuja, että jos me puhutaan epäselvästi, niin toisen on vaikea ymmärtää. Joskus tulee lapsuksia ja käytetään ihan väärää sanaa, joskus on meteliä ympärillä. On tyypillistä, jos pölynymyri on päällä ja toinen yrittää puhua toiselle.
Se korottaa ääntään, mutta silti se toinen ei kuule usein. Se ei ole riittävän kovalla. Me tiedostetaan, että nyt täytyy puhua vähän kovempaa, mutta silti se viesti ei välttämättä tee perille. Tai tehdään muuta samaan aikaan, mitä me tehdään usein sillä tavalla, että me kotioloissa me niin kuin jutellaan ja tehdään jotakin ja siinä ei välillä käy niin, että se toinen ei ole enää siellä edes kuulu etäisyydellä ja me puhutaan ja ikään kuin sillä. No sitten mennään kielelliseen juttuun. Niin kuin tietysti lingvisti kovasti korostaa, että kaikki väärinkäsitykset johtuu tästä, mutta ei toki johdu. Mutta kielessä on semmoisia systemaattisia väärintulkinnan, voisi sanoa mahdollisuuksia. Siinä voidaan sanoa, on homonymejä, jotka tarkoittaa siis kahta eri asiaa. On näitä vitsejä. Näitä käytetään erityisesti vitseissä ja mainoksissa. Kekkonen ei pitänyt vaaleista tai Kekkonen ei pitänyt lakoista. Tai tämä etsin aitoa kultaa, tämä on tämmöinen, me ymmärretään se helposti. Mutta annetaan sitä tietokoneelle tämä lause, niin se menee ihan solmuun. Kun jokainen näistä sanoista tarkoittaa, että heti tajuaa, että jokainen sana voi tarkoittaa muutakin. Etsin on substantiivi, aitoa on verbi myös, ja kulta merkitsee erilaisia asioita. Eli tietokoneella kestää kauan, kun se ei se nyt mieti, mutta se tutkii, että mitä tämä voisi tarkoittaa. Ihmiselle tämmöinen on helppo asia niin kuin tulkittavaksi. Polusemia jäsenet liikkeelle, tämmöisiä mainoksia, joku sanoo, mainostaa, että jäsenet liikkeelle, joku tämmöinen slogan. Musta mä tykkään tästä mainoksesta, Niemi muuttaa kaiken, siis muuttofirma. Sitten on tämmöisiä monitulkintaisia rakenteita, usein adjektiivi, ei tiedetä mihinkä se viittaa. Pistänkö valkoisen paidan ja solmioon ja pistänkö mustat kengät ja sukat. Tässä jälkimmäisessä voidaan olettaa, että sukatkin on mustat, mutta edellisissä ei välttämättä pistä valkoista solmioon. Ja vaan sillä perusteella, että näin usein on. Siis tämä on niin tämmöistä statistiikkaa, millä meidän aivot pelaa. Tuomarin lahjontayritys herätti pahennusta, me ei tiedetä, että lahjoittiinko tuomaria vai tuomari. Tämä oli kerran Ylen sivulla tämmöinen lause, kun Markkasen nyrkistä saanut pelikaveri kaapattiin viimein. Se tuli korjaus se saman päivän aikana, kun ihmiset ymmärsivät väärin. Kyse ei ollut siitä, että se olisi saanut Markkasen nyrkistä, vaan kyse oli siitä, että nyrkistä saanut Markkasen pelikaveri kaapattiin viimein. Joku oli varmaan kertonut, että tämä nyt voi ymmärtää väärin. No sitten on nämä tämmöiset liukumat, että me voidaan, niin kuin laatuadjektiivit voidaan kaikki, mikä on pieni ongelma. Jollekin joku ongelma on pieni, jollekin se on suuri. Hyvä elokuva, hyvä presidentti, abstrakti sana demokratia, tasapuolinen työnjako. Jokaisella on ihan oma käsitys tästä. Mä en ole vielä tavannut ihmistä, joka ei kannata demokratiaa. Mutta kuinka vaan sitten on hyvin erilaisia demokratioita sitten olemassa maailmassa. Venäjällä on tämmöinen käsite kuin ohjattu demokratia, jossa autetaan ihmisiä äänestämään oikealla tavalla, kun ei voi luottaa siihen, että itse osaisi päättää. On tämmöinen käsite kuin ohjattu demokratia. Yleistykset. Suomalaiset ovat maailman nopein kansa. Oli tämmöinen yhdessä välissä, kun Suomessa oli rallikuskia ja formulaa. Niin montako suomalaisista on nyt sitten nopea. Ja kysymys on siitä, että suomalaiset juoksisi nopeasti, vaan kysymys on siitä, että Suomessa on noin 4 rallikuskia ja 2 formulaa, jotka ajaa nopeasti. Niin suomalaiset on maailman nopein kansa. Tuossa oli eilen taisi olla sellainen lause, kun nuoret ovat alkaneet kiinnostua miten se nyt meni? Nuoret ovat alkaneet kiinnostua. En mä muista, mikä se oli. Kun siihen liittyi vielä, että sekin oli vähän, että mä luin sen aluksi väärin. Se oli tähän, onko kukaan sattumalta lukenut, mistä nuoret ovat alkaneet kiinnostua? Se oli Ylen sivulla.
Mikä? Ei ollut tällä kertaa kirjallisuus, ikävä kyllä. Tai siis tämmöistä en lukenut, mutta se liittyy neulomiseen tai kangaspuihin. No, joka tapauksessa nuoret ovat alkaneet kiinnostua, niin montako prosenttia nuorista alkaa kiinnostua jostakin tämmöisestä? Hyvä. Kehräämisestä, ja mä luin sen kerjäämisestä, ja mä ihmettelin, että onpa siellä mielenkiintoinen harrastus. Ja kun mä mietin, että miksi mä luin sen väärin, niin se johtui siitä, että kerjääminen oli mun aivoille tutumpi sana kuin kehrääminen. Ihmiset poimii aivoista sen tutumman sanan, ja kun se on löytänyt semmoisen, niin sitten se on tyytyväinen. Se oli kehräämisestä. Ja mä oon aivan varma, että yli 3% Suomen nuorista ei ole kiinnostunut. Mutta siinä oli otsikona, että nuoret on kiinnostunut. Kaikki, ei kukaan, siis tämähän on tämmöisessä kotikielen käytössä, että miksi sä jätät aina oven auki, kaapin oven aina auki, tai miksi et sä koskaan muista lasten syntymäpäivää ja niin edelleen. Näitä käytetään. Tästä ehkä semmoisen voin kertoa, miten näitä käyttää myös, kun kyseessä on sattumalta fyysikko. Fyysikko jollain syystä on näitä fyysikkojuttuja tässä enemmänkin, mutta siinä pelasi niin kuin neljä tämmöistä Aalto-yliopistosta valmistunutta, osa oli tohtoreitakin ja ne pelasi tämmöistä seikkailua tai semmoista peliä, strategiapeliä. Ja yksi niistä sanoi, että erään pelin jälkeen, että on mielenkiintoista, kun pelataan niin kuin tietokoneen välityksellä, niin mä aina voitan, mutta kun pelataan laudalla, niin mä en voita koskaan. Aina, ei koskaan. Tämä fyysikko, joka aivan varmasti osaa laskea, ei ole siitä kysymys. Mutta kuinka ollakaan, ne oli pitänyt kirjaa siitä. Ne saattoi tsekata, että mitä tarkoittaa aina ja mitä ei koskaan. No, se tarkoitti tässä tapauksessa, aina tarkoitti 27% peleistä. Niitä oli 4 pelaajaa, että vähän yli sen 25%, ja ei koskaan oli 22%. Eli tämmöinen ero siinä ihan oikeasti oli, vähän useammin, mutta ei suinkaan aina tai ei koskaan. Sitten nämä viittaussuhteet, eli että vie se sinne, niin mikä se ja mikä sinne, mikä on se sinne. Tarvitsin sen teksti viimeistään tiistaina, niin minkä teksti? Liisa seurusteli Kallen kanssa, jos mä tunnen useampia Liisoja tai Kalloja, niin kuka niistä? Täällä on kylmä. Riippuen täysin tilanteesta. Jos me mennään saunaan, niin riippuen sitten myös, että ketä siellä on. Jos mennään vieraan kanssa saunaan, niin isäntä sanoo, että täällä on kylmä, niin se pyytää anteeksi. Eikö niin? Ei se olekaan se, mitä hän oli niin kuin kuvitellut. Mutta jos siellä on se, jonka piti lämmittää sitä, niin sehän on moite. Täällä on kylmä. Missä vika? Jos mennään mökille, täällä on kylmä, se tarkoittaa sitä, että nopeasti tulta pesään, eikö niin? Etelään matkaa tekstiviesti, että täällä on kylmä, mä oon pettynyt, eikö niin? Viidennetyssä ruokatavarakaupassa se voi olla vaan tämmöinen neutraali, täällä on kylmä. Ehkä ei sillä ole mitään moitetta tai muuta. No, tämä ulkona sata on semmoista esimerkki, että jos tämmöinen yhdessä elävä pari on päättänyt mennä lauantaina mökille, jos ei sada. Sitten toinen herää lauantai-aamuna ja katsoo ikkunasta ulos ja sanoo, että ulkona sataa. Se on hyvin vaarallinen lause, koska se tarkoittaa, että me ei sitten mennä mökille. Jos siellä vähän tihuttaa, niin sanonko mä, että siellä sataa. Ja erityisen ongelmallista, jos se sanoo iloisella mielellä, jos ei se olekaan halunnut lähteä. Eli tämmöiseen pieneen viestiin pelkästään jo se, että milloin me voidaan todeta joku tihku sateeksi ja miten se sanotaan, niin siitä voi tulla tämmöinen draama sitten sinä päivänä. No, tuosta vaan sen verran, että
usein meillä on vaikea tulkistaa, että miksi toinen jotain sanoo. Kun joku tulee töistä, on väsynyt, valittaa, hirveä päivä töissä ja se uusi johtaja keksi taas jotakin hullua, niin miten se toinen siihen reagoi? Kun tämä on tunnepuhetta, niin siihen ei pidä reagoida asia niin kuin vastauksella. Ei pidä lähteä miettimään, että ehdottamaan, että ehkä sä voisit ajatella työpaikan vaihtoa tai onko sä nyt puhunut sen johtajan kanssa, että eihän tässä ole mitään mieltä. Todennäköisesti paras on olla ihan hiljaa ja vaikka teeskennellä, että kuuntelee. Koska on olettavissa, että se menee ohi hetken päästä. Tämmöisiä, että missä tarkoituksessa jotakin tehdään, onko vaan jotakin höpinää vai onko asiapuhetta, onko totta vai ironiaa. Tämähän on ongelmallista tämä nuortenkin keskuudessa, että onko joku vaan läppää vai onko se kiusaamista. Usein sitten kun sanotaan, että se on kiusaamista, niin toinen sanoo, eikö se oli läppää. Että se on äärimmäisen vaikea kysymys, kun toisaalta semmoinen veljellinen naljailu, kun kuuluu myös tietyissä tapauksissa, niin kun sitä voidaan harrastaa silloin, kun kaikki on niin kun ikään kuin samalla aaltopituudella. Mutta se on tosi vaikea kysymys. No vielä, että auto on likainen, okei se pitää pestä, mutta kuinka tärkeä, sekin voi olla vielä epäselvä. Pitääkö se pestä tänään, vaikka mulla on illalla jotkut mä menen harrastaa jotakin. Ja joku pelaa korista, tarkoittaako, että se on aktiivinen koriksen pelaaja vai kerran viikossa käy kavereiden kanssa pelaamassa korista. Eli moniin lauseisiin liittyy niin kuin tämmöisiä tulkintaongelmia. Ei ole itsestään selvä. Ja kuulija voi reagoida eri tavoin. Silloin kun kuulija ei ymmärrä, niin kuulija voi ajatella, että hän on nyt kuitenkin riittävästi ymmärtänyt. Jos toinen kertoo, että mä näin eilen kuikan, niin voi olla, että se kuulija ei ymmärrä, mikä ihmeen lintu se kuikka on, mutta se tietää, että se on lintu. Mä ajattelin, että se riittää. Että hän tajuaa, että toinen on innoissaan, kun se on nähnyt jonkun harvinaisen linnun. Ei tarvitse tietää, mikä se kuikka on. Kuulija ajattelee, että se ymmärtää sitä myöhemmin siitä. Tai yksinkertaisesti aihe ei kiinnosta. Eikä sen takia paljasta, että ei ole ymmärtänyt. Tämä kuulija voi, kun toinen innokkaasti kertoo jostakin ja on ajat sitten pudonnut kelkasta, niin ei kehtaa keskeyttää sitä. Tai yksinkertaisesti pelkää, että paljastaa tyhmyytensä, jos kysyy. Mitä enemmän on porukkaa, niin sitä isompi kynnys on kysyä, että mitä sä tarkoitit. Kahden kesken se on niin kuin helpompaa. No, me ollaan oikeastaan nämä asiat käyty läpi. Mä yritän tässä vähän katsoa, että meillä jää aikaa loppuun, mutta mä otan tämän seuraavan. Kun tässä on tämä, kun väitetään, että arjessa tapahtuu enemmän väärinkäsityksiä kuin keskustelussa vieraiden kanssa, niin mikä siinä on selityksenä? Vaikka meillä on samanlainen, lähes samanlainen maailmankuva ja muuta, tulisi, että se on niin kuin helpompaa. No mikä arjessa on niin kuin ongelmana kommunikoitajan kannalta? Se on se, että meillä on vapaa-aika, me ollaan relaxed. Me ei niin kuin halua miettiä niin tarkkaan, että miten me puhutaan. Meillä on oikeus puhua, mitä sattuu. Ja sen takia me puhutaankin usein, mitä sattuu. Miettimättä, että onko tuo toinen mukana, ymmärtääkö se. Meillä on hyvin erilaisia puhetilanteita. Ja ylipäätänsä me otetaan semmoisiakin puheenaiheita esille, missä liittyy riski, että toinen ei ymmärrä. Kun me ollaan vieraan kanssa, me tajutaan, että tässä on erityistilanne, me pitää tsempata, me käytetään kognitiivista energiaa, me valikoidaan puhet, mistä me puhutaan. Mä ainakin huomaan, kun puhun vieraalla kielellä, niin mulla pelaa joku semmoinen kontrolli tuolla, että mä rupean liian monimutkaisia asioita kertomaankaan. Mä tiedän, että sitten tulisi liian pitkä story ja mä en osaa sitä niin nasevasti sanoa ja niin kun me vältetään niin kuin riskejä siinä mielessä. No mitä sitten voi seurata väärinymmärtämisestä? Tunnetuin iso seuraus on se, että yksi usalaisten luotaan paiskahtui Marsiin, kun siellä oli tullut väärinymmärrys, kuinka pitkä matka on vielä sitten siellä luotaimella, ja siinä on mennyt tuumat ja sentit sekaisin.
Ja siinä meni miljardi ponks. Sen takia, että oli ymmärretty väärin. Se on tämmöinen tunnettu konkreettinen tapaus, mutta näitä vähän pienempiä ongelmia on se, että kun meille kallilla hankitaan joku sovellus, niin sitten lopuksi tajutaankin, että ei se ollutkaan semmoinen, mitä me toivottiin. No, tämä on iso story. Mun yksi tytär on semmoisessa firmassa töissä, mikä tekee näitä, ja kuinka ongelmallista siellä on sitten saada asiakas edes ilmaisemaan, mitä se haluaa, ja sitten saadaan ne insinöörit tekemään niin kuin asiakas toivoo. Se on äärimmäisen, se on kommunikaatiokysymys, eikä niinkään mikään tämmöinen tekninen kysymys. No, koronarajoituksiakin tulkittiin väärin. Mä oon usein mennyt kokoukseen väärään aikaan, kun mä oon lukenut väärin jotakin sähköpostiviestejä, mutta oikein tunnettiin työaikana siitä, että ja kun mä ilmoitin kokouksista, niin mulla oli joka päivämäärä tai viikonpäivä väärin. Ne oli jo varuillaan sitten, että mikäs tässä on se oikea päivä. Ehkä mulla on joku lukihäiriö sitten, en tiedä. Tai kirjoitushäiriö ehkä pikemminkin. No, ollaan kentällä urheilussa, niin usein selostaja sanoo, että puolustuksessa tapahtui kommunikaatiovirhe. Tarkoittaa vastustaja teki maali. Eli on erilaisia tilanteita, missä niin kuin väärinymmärrys aiheuttaa erilaisia ongelmia. Pahin ongelma tietysti saa turpinsa, että se on ymmärtänyt väärin. Turpinsa voi käsittää sitten se joko yksittäisenä tapauksena tai muutenkin. Eli johtopäätöksiä. Kieli on epätarkka kommunikaatioväline. Puheeseen sisältyy aina väljyyttä ja se vaatii tulkintoja. Ihmismieli johdattaa meidät usein harhaan. Väärinymmärryksiä ei voida kokonaan välttää. Niiden syiden tiedostaminen auttaa välttämään osaa niistä. Ja olemaan myös jollakin tavalla kärsivällinen itseään ja muita kohtaan. Silloin kun tapahtuu jotakin, niin tajuaa, että oho, tämä johtui tästä, ei tästä kannata tehdä sen isompaa numeroa. Ehkä semmoinen viisaus tässä voisi niin kuin olla, mitä kannattaisi sitten miettiä, kun ei me voida kokonaan kumminkaan välttää väärinymmärryksiä. Eli mulla tosiaan ilmestyi kirja pari vuotta sitten väärinymmärryksiä. Mulla on siis podcast-sarja Kommunikaation kompassuskivi, jossa on paljon tutkijoitakin ollut. Dunderberg ja Niiniluoto ja Vartiovaara ja Kantola ja monia muita, mutta on myös muita tyyppejä ollut siellä. 40 jaksoa tullut ulos. Aika paljon tieteellisiäkin julkaisuja, jos olette kiinnostunut tästä teemasta, niin ottakaa yhteyttä, lähettäkää mailia ja niin kun, jos me ei nyt ehditä kaikkia kysymyksiä käydä läpi, niin voitte lähettää sähköpostilla kysymyksiä tai kommentteja tai mitä tahansa ideoita. Mutta tässä on nyt aikaa vielä kysymyksellisesti. No niin, nouseeko sieltä vielä käsiä ylös? Ja siellä joku pukeutuu, ei ollut. Tuolla oli yksi käsi. Oota, saat mikrofonin, se menee tuonne. Missä oli? Mulle tuli mieleen semmoinen vanha esitelmätilaisuus, jossa eräs näyttelijä kertoi aiheesta, meneekö viestisi perille. Ja nyt kun ollaan niin kuin tämmöisen tietokoneajan taulun ääressä, jossa se aika lailla niin kuin se viesti tulee sen avustuksella, niin se kommunikaatio esitelmöitsijän ja yleisön välillä on kyllä olemassa, mutta että näyttelijä kertoo näyttelijän roolista, millä lailla hän kokee sen. Eli tämmöinen taiteellinen esitys, esimerkiksi näytelmä, niin sekin on eräänlaista kommunikaatiota. Ne varmasti niin kuin tavallaan aistii joka yleisöstä erikseen, että ymmärrettiinkö jotain. Kyllä, ja tämä oikeastaan tämä on semmoinen kysymys, mitä mäkin usein pohdin. Mä aina syytän itseni, että mulla on liikaa näitä slaideja, koska se vähän, mä haluaisin olla enemmän tässä vaan ja kertoa. Mutta mä taas toisaalta mä ajattelen, että ne slaidit auttaa ymmärtämään paremmin. Ja Esa Saarinen on tässä semmoinen mestari. Hän on myös paljon konsultoinut näyttelijöitä. Ja hän haluaa tehdä jokaisesta esityksestä semmoisen niin kuin teatteriesityksen suorastaan. Ja hän niin kuin todella imee
minäkin yritin imeä teistä, että mikä menee perille ja muuta, mutta Esa Harina on siinä aivan mestari, ja hän ei tarvitse mitään slideja ja pitää yleisön hereillä 2 tuntia yhtä soittoa. Hänen puhe on sitten, hän oli mulla podcastissakin, niin mä yhden pätkän sitten yritin kirjoittaa auki, niin se tarkkaan ottaen, niin se on aika löysää se Esan puhe, kun se kirjoittaa ihan sanasanaisesti. Mutta ihmiset kokee sen usein myös tunteen kautta. Sen takia se vaikuttaa. Kaikki ei tykkää siitä, mutta hyvin monet tykkää. Esahan on Suomen suosituimpia tämmöisiä puhujia. Että siinä todella siis hän käyttää taiteellisia keinoja siinä esityksessä ja saa sen tunteen siihen mukaan, joka vaikuttaa sitten usein paremmin kuin puhdas data. Johanna Lindstedt, mä olisin halunnut vain kertoa yhden kohdan, missä mä ymmärsin väärin. Se oli hauska tämä, missä sanoit neuvoja, miten voi sanoa, kun on pese auto, tai sitten voi sanoa pehmosti tai jotain. Ja sitten siinä lopussa tuli tämä, että jos on aukinainen haava, niin sitä ei saa venyttää. Ja muuten ja mä rupesin sitten nauramaan, kun mä ajattelin, että se on se, että älä väännä veistä haavassa. Käytän niitä kauniita sanoja sitä kohtaa 2. Että, joo, tämä oli vain esimerkki kommunikaatiosta. Kiitos, oli hirmu hieno esitelmä. Tämmöisiä aina välillä sattuu, että liittää sen eri paikkaan. Että onko se joku abstrakti vai sitten ihan konkreettinen lääkärin ohje. Mutta se on tämmöinen tyypillinen, miten, kun me yhdistetään johonkin semmoiseen, mikä meillä on mielessä. Se on just se mekanismi, mikä johtaa meidät sitten harhaan, jos se on eri asia, mikä me yhdistetään, kun se on sillä puhujalla. Se on se perusmekanismi, mikä meitä johdattaa harhaan. Ja se on aika väistämätöntä, koska meillä on se maailmankuva erilainen. Meillä on jokaisella oma ainutlaatuinen kokemus. Se, mitä meillä on päässä, niin mikään sinne ei ole tullut muulla tavalla kuin meidän aistien kautta. Ja me ollaan luettu, koettu, nähty. Ja siitä muodostuu meidän maailmankuva, meidän tietomäärä, mikä meillä on. Syntymässä siellä ei ole mitään. Siellä on vain mahdollisuus ottaa vastaan. Siellä ei ole mitään kieltäkään. Siellä on vain loistava kyky oppia mitä tahansa kieltä. Ja se ihmisen aivoissa on, mutta että se, että mikä kieli me opitaan, niin se on täysin kiinni se, minkälaisessa ympäristössä me ollaan. Jos vielä. Niin mulla on joskus itsellä ollut semmoisia kokemuksia, että kun olen alkanut selittää jollekin toiselle asiaa, niin itse asiassa siinä, kun mä olen selittänyt, mä olen vasta itse alkanut ymmärtää. Se on hyvä pointti, ja oikeastaan kun mä pohdin tämmöistä, kun ohjaa gradun tekijöitä ja väitöskirjan tekijöitä, niin mä oon huomannut sen, että kun ne tulee vastaanotolle, niin kun ne selittää mulle sen asian, niin siinä oikeastaan on itse jo vastannut sen. Kun ne prosessoi sitä, niin siinä kun ne verbalisoi niitä ajatuksiaan, niin niillä alkaa itsellä olla, ei ne tarvitse paljon auttaa sitten enää sen jälkeen, kun se on jo puoliksi malmina heidän päässään. Ja näinhän se tapahtuu, että kun me kerrotaan jostakin asioista, niin ne selkiintyy. Ja mullakin, kun mä tästä asiasta puhun, joka kerta mä opin jotain uutta, kun mä kerron, huomaan, että jotkut asiat on kiinnostavampia ja mä opin kysymyksistä ja mä niin kuin kaiken aikaa opin lisää tästä vuorovaikutuksesta. Minkä takia venäläiset haluavat tuhota ukrainan kielen? No, tästä voisi pitää luentoakin tästä aiheesta. Ja tuossa mä olin tuon Ruben Stillerin ohjelmassa pari viikkoa sitten, hän kysyi, ei nyt ihan kieleen liittyen, mutta tästä näin venäläisyydestä ja miksi venäläiset on semmoisia kuin ne on. Ja mä oon semmoista teemasta pitänyt esitelmiä jo 10 vuotta tässä ja mä jopa löysin semmoisen lehtileikkeen 5 vuoden takaa, kun mä olin jossakin ollut puhumassa, oli Kainuun Sanomat ja siellä oli jopa vedetty etusivulle
Mustajärvi on sitä mieltä, että Suomen valtionjohdosta puuttuu Venäjän ymmärrystä, ja sitten mä olin siinä esitelmässä kertonut, että minkälainen se Venäjä on. Se on aggressiivinen, se haluaa olla suurvalta, ja suurvaltojen yksi piirre on, että ne kuvittelee tietävänsä, mikä on muille hyväksi. Kun mietitte, miten suurvallat toimii, tämä ei koske pelkästään Venäjää, vaan koskee muitakin, niin aina niiden selityksissä on se, että ne menee pelastamaan jollakin tavalla niitä jostakin. Joko diktatuurissa tai venäläiset on keksinyt aivan uskomattomia tarinoita jostakin natseista ja niin edelleen. Mutta tämä kielen suhteen, se on vähän niin kuin, se liittyy tähän, mutta se liittyy myös tähän venäläisten asenteeseen niin kuin ukrainalaisiin. Niin kuin venäläisille ukrainalaiset on aina ollut pikkuveli. Tämmöinen suhde tietysti on semmoisia muuallakin. Irlantilaiset on englantilaisilla aina joku pikkuveli ja niin edelleen. Virolaiset kyllä suomalaisillekin me ajatellaan, että niiden pitäisi opetella suomea eikä suomalaista viroa. Että tämmöistä asennetta on niin kuin muuallakin. Mutta venäläisillä se, kun se liittyy tähän suurvalta-asemaan ja tämä pikkuveli-asetelma, niin siitä tulee tämmöinen aivan käsittämätön tapa ajatella, että heidän se on niin kuin, sitä ei voi niin oikein sitä vaikka selittää, että mennään sitten ikään kuin pelastaa niitä ja samalla tuhotaan sitä maata. Siis se on niin kuin, mutta tämä kielen suhteen, niin tämä monien venäläisten mielessä ukrainan kieli on lähinnä ollut Venäjän murre. Ja joidenkin ukrainalaistenkin mielessä Ukrainalla ei ole ollut kovin suuri status ukrainan kielellä. Se on ollut enemmän semmoinen kuin maaseudun kieli, ja kiovalaisista yli puolet on puhunut venäjää pitkään. Että sen niin kuin arvostus ei ole ollut kovin korkea myöskään Ukrainan sisällä. Ja kaikesta tästä sitten seuraa se, että tietysti vielä tähän ukrainan kielen tuhoamiseen niin kuin liittyy se, että venäläiset kokee, että venäjän kielisiä on sorrettu. Ja Ukrainassa, mikä tietysti osittain varmaan pitää paikkansakin, mutta joka tapauksessa näistä kaikista koostuu sitten tämä tämmöinen, siis mikä on kielen ja murteen ero? Se on aika sellainen mielenkiintoinen kysymys. Sitä on tämmöinen hauska, en tiedä, onko se niin hauska, mutta joka tapauksessa tämmöinen erikoinen määritelmä, että kieli on sellainen murre, jolla on armeija. Ja se tuntuu aika koomiselta, mutta jos ajatellaan entisen Jugoslavian aluetta, niin siellähän on loistava esimerkki tästä. Siellä nämä kaikki, siellä aikaisemmin puhuttiin serbokroatiaa. Siellä oli Slovenia, sloveenikieli, serbokroatia ja sitten Makedonia. Nyt siellä serbokroatian sijasta siellä on Serbia, Kroatti, Bosnia, Montenegro. No miksi? Ne on maita, joilla on armeija ja ne haluaa oman kielen. Ja ne on sitä murteista tehnyt kielen. Eli tämä on niin kuin se, koska usein kysytään, että missä se ero on, ei ole mitään kielellistä, niin semmoinen määritelmä, että on kysynyt kahdesta kielestä, jos ne ymmärrä toisiaan. Mutta se on huono määritelmä, kun on liukuvat rajat, niin kuin tuolla Balkanillakin, niin ei se sillä tavalla muutu, että jos on raja, niin nyt sitten tulee toinen kieli, ei se sillä tavalla muutu, tai toinen murrealue edes. Että se menee niin kuin tämmöisenä jatkumona. Eli tämä on niin kuin siinä näin lyhyesti. No sen takia siitä on taisteltukin, että onko se kieli. Tietysti onhan meillä tämmöisiä saamenkieliä ja muita, mitkä on kieliä, vaikka ei taida armeijaakaan, ettei se nyt sillä tavalla. Mutta silloin kun me pohditaan tätä, niin ei se siis 100% toimi, mutta on yllättävän paljon esimerkkiä, että se siis norjan kieli on 2, vaikka se on vain 1 armeija. Että se ei niin kuin sillä tavalla 100%, mutta joihinkin tilanteisiin se, kun halutaan pohtia tätä eroa, mikä on murteen ja kielen ero, niin lingvistisesti, kielellisesti sitä on kauhean vaikea määritellä. Sanotaan nyt Balkanin alueella, nehän on hyvin ymmärtänyt toisiaan. Ymmärtää edelleenkin, vaikka ne puhuu eri kieliä. Se miksikään sitä muuta. Karjalan oluen etiketti on hyvä esimerkki niin sanotusta kuvakielestä. Kuvakielen osuus jopa kasvaa nykyyhteiskunnassa entistä enemmän valtaa. Joku on jopa nähnyt, että me palataan kohta kuvakirjoitukseen, että lukutaito rapistuu. Että siellä vielä on ehkä yksi kysymys vielä otettaisiin. Missä käsi on?
Ei kun se menee kuulemma tuonne ihan tämän talon ulkopuolelle. Virallisen kannan. Niin. Yksi mun tämmöinen lempiajatus, jonka mä olen saanut eräältä yliopisto-opettajalta, että eri kielissä maailmankuvassa on erilainen aikakäsitys. Hän puhuu intiaanikielistä, jotka on jotenkin semmoisia, että koetaan kielessäkin, että nykyhetki ja menneisyys ja tulevaisuus on aika lailla sama asia. Miten tämä niin kuin... Semmoisia piirteitä eri kielissä on, aika yllättäviä piirteitä. Jossakin on semmoisia kieliä, joissa ilmaistaan verbimuodolla, että mihinkä se tieto perustuu. Jos mä oon nähnyt jotakin, mä käytän eri muotoa kuin jos mä oon kuullut jostakin, tai jos mä vaan ajattelen niin käytetään eri verbimuotoa. On tämmöisiä hyvin mielenkiintoisia kategorioita eri kielissä, ja tämä aikamuotojen, siis sitä on aika paljon tutkittu, että onko futuuria, siis venäläiset ajattelee, että Suomessa, kun ei ole futuuria, niin suomalaiset ei ajattele koskaan tulevaisuutta, kun meiltä puuttuu futuurin muotoilu kielestä. Me tehdään helposti myös vääriä johtopäätöksiä. Mä olen niille sanonut, että me ajatellaan tulevaisuutta paljon enemmän kuin he, että he elää vain nykypäivässä ja vaikka kuinka futuurikielessä. Eli siinä helposti tehdään myös sitten vähän vääriä nopeita johtopäätöksiä, jos kielessä on jokin piirre, kun joskus on se muitakin konsteja ilmaista se sama asia. Ei välttämättä verbimuodolla, vaan ilmaistaan niin kuin Suomessa, että käytetään sitten jotakin tapahtuu huomenna, niin me tiedetään, että se on futuuri. Mutta nyt varmaan sitten pitää lopetella. No, pikkuhiljaa ehkä tämmöinen pieni kasku tähän loppuun, niin minä kun opiskelin ja Osmo A. Viio kiersi kaikki Suomen yliopistot puhumassa tästä sanoman perille menosta, niin me keksittiin, että arkkitehtuurikin on kieli ja ylpeänä sitä sitten esiteltiin, mutta paikalla oli semmoinen tosi hyvä ja kuuluisa arkkitehti kuin Timo Penttilä ja hän sanoi, että no sen huonompaa kieleen saatte hakea kuin arkkitehtuuri. Mieluummin mä luen aamulla Hesaria. Vähän selkeämpi kieli. Että tuskin sun esitelmän mukaan tässä mitään rajoituksia, että kaikkihan kävi kielestä. Kyllä, arkkitehtuurikin on kieli. Kyllä, joo, Suomessa nykyään ollaan sitä mieltä, että esitelmän hyvyyttä mitataan sillä, että paljonko se herättää kysymyksiä. Ja tämäkin on tietysti suhteellista, mistä päin sitä sitten katsoo, mutta ainakin tämä tilaisuus onnistui, kun meillä oli 2 esitelmää ja 2 esitelmäkierrosta, jotka meni ihan putkeen ainakin minun mielestäni. Nyt sitten sä olet menossa sinne asemalle, niin aletaan pikkuhiljaa kiittelemäänkin tässä. Meillä on tämmöinen perinteinen tapa, että annetaan tällainen meidän piirissä toimitettu kirja. Tämä on Tuomo Suntolan Tieteen lyhyt historia. Ja jos vielä joudut nyt sitten illallispuheisiin tiedemiesten kanssa, niin tässä on hitunen jutun juurta tässä. Kiitoksia. Toivottavasti vielä joudun. Kiitoksia teille. Oli todella kiva esiintyä teille. Vilkkaista keskustelusta ja että maltettiin kuunnellakin välillä. Joo.